What the fuck? Ei vittu, mitä vittua? Ei tää näy mitenkään, ei tää näy mihinkään. Mitä vittua? Voi vittu, katsotaan. Noniin, nyt näkyy kuva. Miten mä saan äänet? Ääni kuuluu, mut kuva ei näy. Noniin, nyt mä näen sen täältä itekin. Ton... Vittu. Oi vittu! Oikeesti, tää on nyt ihan perseestä. Kuva ei näy. Niin. Toistetaan ääntä. Ei saatana. Ei saatana. Nyt näkee, mutta eikö se mene pystysuunnasta toi kuva? Mä epäilin, että tää varmaan tulee olemaan ongelma tänään tässä lähetyksessä. Ootas nyt. Mitähän taisi fiksuinta nyt tehdä? Mä en nyt itse saa myös, kun tässä on 2 teknistä ongelmaa samaan aikaan. Mun puhelimesta mä en saa tää Streamlabs ei tue sitä, että mä laitan tän vaakatasoon tän puhelimen. Mä tuskailin tässä jo puoli tuntia ennen tätä lähetystä. Sen lisäksi mä en, mun läppäri nyt jotain vittuilee tästä, että se ei päästä niinku ääntä ulos täältä mun koneesta. Eli kuuletteko te mun ääntä ja näkyykö tää niinku pystysuunnassa tää kuva? Näin mä olettaisin, että se näkyy sinne, mutta mä en sitä nyt itse pysty todentamaan, koska tässä nyt 2 eri laitetta vittuilee eri tavalla. Jos pystytte, nyt näkyy mut nykii. Näkyykö se vaaka- vai pystytasossa? Varmaan pystytasossa, koska siellä ei se näkyy tuollakin. Kuuluu ja näkyy pystysuunnassa. Okei, noniin. Vittu. Okei. Toimii kuin tapulin vesi pystyssä. Voi vittu, tää pysty on niin perseestä. Siis kun tää Streamlabs, mitä mä käytän, niin se jostain syystä vaan niin kuin... kokeillaan vielä yhtä juttua. Tää varmaan tekee vaan entistä hämmentävämmäksi tän, mutta jos mä teen näin, niin sit mä oon ylösalasin. Se ei niinku, voi vittu, se ei tue niinku ollenkaan Ootas nyt, kyllähän se taitaa tolleen näkyy. Mä näen vaan ite ympäri. Hohojaa. Menikö vaakatasoon? Menikö mä ympäri? Vittu. Ootas, kun mä en saa Tää on ok. Okei, nyt se näkyy tuolla mullakin ok. Vitsi kun... No, jos äänet nyt kuuluu sinne, niin se on ihan jees. Mä tykkäisin sen vaan itse yleensä varmistaa tästä, mutta mä en tiedä miksi mun äänipalvelu ei ole käynnissä. Nyt on oikeinpäin, mutta mun puhelimesta tosta kamerasta mä oon väärinpäin. Oh my god. Toistetaan ääntä, tunnistetaan ongelmia. Voi vittu. Okei. Ehkä se, että mun ei tarvii nyt itse todeta tätä, että tää tulee eetteristä ulos tää ääni. Jos te sen kuulette, niin se on ihan hyvä. Mua vaan vituttaa se, että mä en pysty itse todentamaan tätä, enkä mä tiedä näitä äänitasoja oikeastaan yhtään. Mutta jos tää nyt kuuluu sinne ihan hyvin, puhe kuuluu ja ääni näyttää nyt olevan oikein. Tässä Streamlabsissa on varmaan tullut joku päivitys, että sen takia tää on jotenkin ihan helvetin hämmentävä tää koko systeemi. Niin ehkä me nyt pärjätään. Vituttaa vaan, että tää läppäri. Hei, okei. Fuck it. Nyt tässä on tuhlattu jo ihan liikaa minuutteja tämän asian selvittämiseen, joten mennään. Näkyy hyvin ja leveänä ja nyt varmaan se äänikin. Kuitatkaa please, että se ääni on ihan ok, niin sitten mä saan mielenrauhan tähän asiaan sitten. Otetaan vähän hermohuikka.
vissyä nyt tässä tätä säädellessä. Okei, ääni on ok. Joo, hitto kun te pystyisitte näkemään, kuinka fucked up nämä on niin 2 eri vitun monitorilla mulle itelle, niin te saisitte tuntea osan tästä mun tuskasta, mikä tässä nyt on. Mutta ei se mitään. Hei, aletaan nyt hommiin, koska pääasia, että vittu kuva ja ääni tulee ulos oikealla tavalla. Se on se, mikä on nyt sitten pointsina tässä tänään näin. Sellainen illan juttu, eli Helatorstai live. Mites teillä on mennyt Helatorstai nyt tässä tänään? Mulla on ollut tässä viime aikoina aika paljon duunia ja sitten oli jonkin verran koulua ja kaikkea muuta tällaista. Ja mulla alkoi tänään oikeastaan 4 päivän tämmöiset vapaat nyt sitten. Ja tähän sitten ajattelin live-lähetystä. Tässä on nyt oikeastaan teemana, niin kuin tuosta thumbnailistakin pysty päättelemään, niin vähän tämmöisiä loppukevään parhaita katsottuja. Ehkä itse asiassa mun olisi pitänyt muotoilla se toisella tapaa. Ehkä parhaista nyt ei voida puhua, koska mitään järisyttävän upeita ei välttämättä ole tullut, mutta sanotaan mielenkiintoisimpia katsottuja tässä. Ja sitten käydään läpi vähän tämmöistä unboxailua siitä, että mitä tästä on nyt sitten leffahyllyyn tullut. Viime leffa unboxauspäivityksen jälkeen, eli milloinhan se oli? Se oli varmaan joskus maaliskuun puolella sitten se homma. Pari semmoista ilmoitusluontoista asiaa nyt tästä voi ehkä sanoa se, että oli hyvä video, mikä tehtiin Tonin kanssa, Lainaleffojen vaihdot 2, se tuli ulos tuossa viime viikon vaihteessa, jos joku ei sitä vielä katsonut, niin kannattaa ihmeessä katsoa, musta siitä tuli tosi onnistunut ja hauska video, että Toni on mun vanha frendi ja me ollaan tehty tuommoista Lainaleffojen vaihtoa ennenkin ja mun mielestä se oli aika pitkä video, tunti 20 minuuttia, mutta mun mielestä siitä tuli anyways tosi onnistunut ja semmoinen hauska video, että siinä jotenkin ehkä vielä sitä ensimmäistä videoa enemmän mun mielestä onnistuneesti taltioitiin toi mun ja Tonin välinen huumori, mitä me viljellään keskenämme ja sen sellaista, että silleen mahdollisesti tulee sitten jatkoa joskus sitten myöhemmin, kun elokuvat on katsottu kumpikin tahoiltamme ja näin poispäin. Sellainen video tuli ja sitten jos joku ei ole katsonut vielä tuolta elokuvaprojektorikanavalta, siellähän oli ehkä, no siitä oli varmaan kuukausi aikaa, mutta siellä oli sitten se, kun mä olin tuossa leffakeräily live-lähetyksessä vieraana, niin se oli hirveän hyvä juttu ja Timohan mulle lähetti viestiäkin, että se on nyt katsotui kanavan live-lähetys ja sillehän on tullut jatkolähetyksiä ja muita leffatubettajia ollut vieraana ja on kaikki jaksot katsonut ja hiton kovaa kamaa siellä, että viimeisimpänä oli esimerkiksi Leffabunkkeri vieraana, niin se oli kyllä ihan sika hyvää kamaa ja kyllä ne kaikki muutkin jaksot oli mun mielestä tosi hyviä. Olin vähän suunnitellut, että tässä lähiaikoina sitten tulisi jatkoa toi leffahylly livelle, eli se tulisi olemaan, mä sain uuden leffahyllyn, ostin Ikeasta jonkin aikaa sitten, se on nyt tässä takana ja vähän uudenlainen setappi tässä studiossa sitten, eli se tulee olemaan tämä hylly, mikä näkyy tässä näin. Se on vähän vinksi vonksi sen takia nyt, koska tässä on itse asiassa siihen nimenomaiseen hyllyyn tullut täytettä tässä viime aikoina. Vähän PM Entertainment-kamaa ja sitä käsitellään sitten kanavan lopuksi, eli siinä sitten päästään vähän tämmöistä esimakua tulevasta, että lähetys loppuu sitten siihen. Pari muuta semmoista, mitä tuli mieleen, että on vähän suunnitellut, jos tekisi videon tuosta kirjasta pornoelokuvan sensuroimaton historia, mikä mulla on ollut tässä pitkään luvun alla, ja tää alkaa olla jo reilusti voiton puolella, eli vähän storeja sitten pornoelokuvan historiasta Yhdysvalloissa, ja sitten tulee tuolta Deadbeat Dogs Bandilta kanssa tässä kesän mittaan varmaan sitten, tai tulee uusi biisi ulos ja siihen sitten musavideo. Mä tässä vähän tänään kattelin jo pientä leikkausta musiikkivideota varten, niin sellaista on sitten tulossa. Luetaan vähän kommentteja, kun mä nyt olin niin tässä näissä omissa säädöissäni, että otetaan vähän hengähdystaukoa siinä.
Mutta sanokaa, miltä kuulostaa nämä tulevat setit sitten, jos siltä tuntuu. True Misti sanoi, että moro, tuolla oli muuten aiemminkin tosi moni sanonut moro, niin moro vaan kaikille. Ja True Misti sanoi, että moro, kyllä tänne näköjä kuuluu hyvin. Tuli pitkästä aikaa lainattua kirjaa ja kohta iltateet ja kirjan kimppu, eli Amerikan Psyko. On kuullut, että kirja on tosi hyvä ja aika raju, ja elokuvakin siitä on mun mielestä aika hyvä. Ja Paska-Hanska sanoi, että helatorstai meni vaimon papan hautajaisissa. Otan osaa, ikävä kuulla, että on sellaisissa merkeissä ollut sitten, että ne on aina rankkoja tilaisuuksia noin. Elokuva herra kysyy, että onko Wishmaster-elokuvat sulle tuttuja leffoja? On nimeltä, mutta mä en ole yhtäkään koskaan nähnyt. Kyllä se ainakin ensimmäinen jossain määrin kiinnostaa, ja siitähän tuli Videospaceilta hyvä videokin tuossa taannoin Wishmaster-sarjasta. Paska-Hanska sanoi, että oli tosi kova video Tonin kanssa, että siinä oli hyvää läppää kyllä, joo. Se on, kiitos. Mun mielestä siitä tuli kans tosi onnistunut. Ja Buck sanoi, että hyvä video oli toi lainaleffat ja pituus sopiva. Tosta voitte tehdä säännöllisen sarjan, mukavaa teidän jutustelua kuunnella. No niin, tää oli vähän niin kuin mulla ajatuksena, jos Toni vaan on tässä messissä, niin se olisi kyllä ihan hauska tommonen silloin tällöin jatkuva sarja sitten. Katsotaan, pistäis vielä toi puhelinkin tuosta varmuuden vuoksi lataukseen, vaikka siinä nyt on, mutta mä saatan sen unohtaa myöhemmin. Paska-Hanska sanoi, että joo, Alastomasta Hollywoodista video on kyllä mainio kirja. Ja Hjalmar Alonso sanoi, että huomenna menee miksaukseen se biisi. Joo, Hjalmar Alonso oli tässä toinen pääpuuhamies tässä uudessa biisissä, mikä sitten tälle kanavalle sitten jossain kohtaa julkaistaan. Mä tiedän, että ehkä tälle leffatube-tyypit ei välttämättä noita tuollaisia bändiprojektijuttuja nyt ehkä niin hirveästi välttämättä, ei välttämättä ole samanlaista kiinnostusta, mutta tämä Deadbeat Dogs on semmoinen bändiprojekti, miltä mä olin uploadannut tänne kanavalle jo juttuja ennen kuin mä näitä leffatube-hommia tein, ja se on vähän ollut mun aina semmoinen oma lemmikkiprojekti ja semmoinen ehkä eniten meikäläistä itseään presentoiva bändi jotenkin, se on ehkä semmoinen mun brainchild siinä mielessä, eli mun mielestä se kanssa sopii kyllä tähän kanavan pirtaan siinä mielessä hyvin. Tuomas M sanoi, että Swedish porn flick saved my ass in Kesan. Joo, tämä oli tosta, mikä se oli, Semi-Pro Will Ferrellin komediasta. Paska-Hanska kanssa suosittelee tätä Lex McNeilin sellaista protopunk-historiikkia kuin Please Kill Me, löytyy sekin hyllystä, kuten myös tuo Hollywood. Joo, mä oon kuullut, että sä ehkä taisit joskus mainita tuossa, mutta tiedän ainakin kirjan kyllä, että se olisi siisti lukea. Joo, Sami Elamaallekin hyvää iltaa. Täällä on livet käynnissä pienten alkuyskimisten jälkeen. Ja Tuomas M. kanssa niin komppaa tosta, että toi Amerikan Psyko on erinomainen ja raju kirja ja hyvin kuvaa juppikulttuuria. Juha Lustig sanoi, että milloin jatkuu Lännen elokuvasarja, minkä aloitettiin, mitä hyviä toimintaelokuvia voit suositella. No Lännen leffa varmaan, mä luulisin, että se menee ehkä syksylle. Näin mä oon vähän niin kuin miettinyt päässä, että se voisi olla se seuraava juttu. Mä veikkaan, että ennen Lännen leffa liveä tulee jatkoa sille vuosikymmen kauhuhommalle, koska mä oon nyt innostunut vähän noista ysärikauhuista sitten. Kattelee niitä, eli 90-luvun kauhu on sitten seuraava vuosikymmen kauhujen jakso, mikä sitten tulee. Voin sanoa jo nyt, että taso on huomattavasti korkeampi kuin 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Paska-Hanska sanoi, että huomasin jossain kohtaa, että olette vetänyt coverina Churchin Under the Milky Way. Täytyy tyypata jossain kohtaa. Hemmetissä se on upea kappale. Joo, se oli semmoinen, silloin kun me vedettiin vielä niin kuin bändillä keikkaa, niin se oli semmoinen vakituinen cover meidän omien biisien joukossa. Että se on hito hyvä. Elokuva herra kysyy, mikä on paras Bruce Lee-leffa. Hänen mielestään Way of the Dragon ja Game of Death. No, mulle se on ihan ehdottomasti Enter the Dragon. Mulle yksi tärkeimpiä toimintaelokuvia noin niin kuin ylipäätään. Ja siellä Juha Lustig kysyi niistä, että mitä hyviä toimintaelokuvia voit suositella, niin toimintahyllyy sitten, livehän on sitten seuraavana, niin siinä sitten tulee hyvin tällaisia tärppejä. Mutta käydään silloin ohjelmistoa sitten vähän läpi, eli tosta tulee pari tuommoista aloitusleffaa viime hyllylivestä, kun mä silloin tein pari löytöä omasta hyllystäni, niin on sitten ne pari kattonut tosta, ja sitten on muutama tommonen komediajuttu tuolla, muutamia tällaisia kierrätyskeskuslöytöjä, siellä on itse asiassa
Sitten tuolla on pari Kura Seagal-leffaakin on tarttunut haaviin. Sitten on tuolla Night Visionsista tuollaisia importti-DVD ja pari Blu-rayta hommattu Night Visionsin tuolta leffakirppikseltä. Mä en Night Visionsissa käynyt yhdessäkään näytöksessä töiden takia, mutta mä kerkesin käydä siellä leffakirppiksellä. Eli sieltä tarttu semmonen about 7 leffaa. Sitten meillä on pari Arrowta, Japani-osastoa tulee olemaan tässä. Sitten meillä on pikkujuttu tuosta hiljattain edesmenneestä hyvin kontroversiaalista hahmosta, joka vaikutti myös elokuvien parissa, eli O.J. Simpsonista. Ja mä katsoin jopa 2 O.J. Simpsonin tähdittämää elokuvaa tässä jonkin aikaa sitten. Ja tuossa on yksi tommonen mielenkiintoinen kirja, mikä kanssa tarttu haaviin tuolta yhdeltä kirppikseltä. Ja sitten lähetys oikeastaan päättyy tuolta Ruotsista, kun olin tilannut tuommoisen pikkupaketin PM Entertainment-kamaa, että siitä vähän esitellään leffat ja tavallaan sitten sille huoltoasema Action PM Entertainment-kamalle niin tulee sitten jatkoa siinä toimintahyly livessä, eli tässä, eli näitä sitten käydään ensi livessä läpi, mutta tosta saadaan pientä ensimaistiaista siihen, eli se on sitten. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päälle tänään käydään johonkin väliin, hitto mä yritän sen muistaa, johonkin väliin me puhutaan myös tuosta uudesta Omen-leffasta, minkä kävin muutamia viikkoja sitten katsomassa leffateatterissa. Sitä ei nyt ole fyysisenä tietenkään, mutta Omen, pitääkin laittaa tonne vielä välilehdelle muistutus, että The First Omenista me puhutaan vielä sitten tänään kanssa. Eli se on niin kuin aivan saletti, että näin on asian laita. Miltäs kuulostaa lähetyksen anti? Oonhan mä tässä jo hyvät vartin verran tuhlannut teidän aikaa tuohon alkusäätöön ja sitten näihin, mutta kun hitto meinas sydän pomppaa kurkkuun tuossa alussa, kun kaikki nämä säädöt. Ja se on välillä vähän vaikea orientoitua sen jälkeen lähetykseen, kun sä oot ollut silleen ihan paiseissa jostain tuollaisesta teknisestä paskasta. Kun mä oon niin peukalo keskellä kämmentä noiden tekniikan kanssa. Joo, Paskahanska sanoi, että ei mahtunut hanska OJ:n käteen. If the glove doesn't fit, you must quit. Kyllä, mä en edes tiennyt, että Omenistakin tuli uusi. Juu, kyllä tuli. Ja voi sanoa, että ihan hyväkin uusi tuli. Ja Paskahanskakin kuittaa se, että hyvältähän se kuulostaa. Ja Kimmo Vaintolakin tullut linjoille, että hyvä, oikein mahtavaa iltaa sinne. Mutta aloitetaan tästä ensimmäinen vähän tämmönen avauselokuva, millä tää oli siitä leffahyllyn livestä, omasta hyllystäni tein löydön silloin viimeksi ja sanoin, että tää olisi tosi kiva katsoa pitkästä aikaa uudestaan, eli The Last Horror Film. Joe Spinellin tähdittämä, Joe Spinell ja Caroline Munron tähdittämä kauhuelokuva vuodelta 1982. Ja tässähän on heti tietysti tällaisia suoraan freshisti tuolta Maniacin menestyksestä sitten 2 Maniacin nämä päänäyttelijät, Spinell ja Munro sitten tässä pääosassa. Ja tää on vähän tämmönen metakikkailuelokuva monellakin tapaa. Tässä on siis tällainen elokuvaohjaajaksi haluava psykopaatti, joka haluaa tehdä tosi hyvän kauhuelokuvan ja hän haluaa siihen sitten kuumimman tähden, mitä sillä hetkellä on tuolla maailman elokuvamarkkinoilla, ja sitä hän näyttelee sitten iki-ihana Caroline Munro, ja hän haluaa kidnapata Caroline Munron Cannesin leffafestareilla ja sitten ottaa tonne omaan leffaansa sitten esiintymään. Ja kaveri nyt ei ehkä ihan samoilla taajuuksilla operoi kuin useimmat meistä ja rupeaa tämmöiseksi stalkeriksi sitten siellä. Ja leffahan on kuvattu vielä tälleen niin kuin sissityyliin tuolla sitten Cannesin filmifestareilla, että siinä on tällainenkin kiinnostava elementti. Ja paljon vähän tämmöistä tietoista kauhuelokuvahistoriaa tässä jotenkin käydään. Ja tässä on myös äärimmäisen kova, tosi aliarvostettu toi soundtrack, jonka on tehnyt sellaiset kaverit kuin Jesse Frederick ja sitten Jeff Kotz. Niillä on tässä monta hyvää biisiä. Yksi, mikä löytyy YouTubesta, mikä oli mun suosikki tästä leffasta, on semmoinen kuin High Wire, ihan sikakova kasaribiisi. Ja leffahan alkaa myös sitten tietysti Depeche Mode-biisillä Photographic, I take pictures, photographic pictures. Ja ihan sikakova mun mielestä kyllä.
Vähän olin siinä, että tää on vähän niin kuin, että onko 3,5 vai 4 tähän settiä tää näin, mutta kyllä mä sanoisin, että tää on, no mä taisin videospace.fi mun leffapäiväkirjaa sen päivittää 3,5, mutta kyllä tää nyt voisi kallistaa melkein 4 tähteä. Musta tää oli kyllä tosi kova. Hyvä juttu tää näin. Paskahanskakin kuittaa, että ai vittu, mitkä musat tossa on kyllä aikaa katsomisesta, pitäisi uusia joskus. Tästäkin oli 1 000 000 vuotta, kun mä olin tämän viimeksi kattonut, mutta toimi tää edelleen ihan tosi hyvin. Ja Spinell tosiaan vähän tämmöistä samanlaista nuhjusta maniac-energiaa sitten ilmentää tässä pääosassa. Ja Paskahanska sanoi, että hauska miten muistaa erikoisia asioita. Katoin ton Last Horror-filmin joskus 2014-15, kun olin putkiremonttia evakossa isovanhempien peräkammarissa. Niin, kyllä nämä on vähän tällaisia. Mä muistelin, että mä oon tämän teininä nähnyt. Tääkin taitaa muuten Anttilasta olla ostettu DVD silloin aikanaan. Troman levittämä, tai ainakin Troma-logo. Ei tää siis Troma-elokuva ole. Mun mielestä niin kuin millään tasolla ei ole mikään Lloyd Kaufman kytkös, mutta Troma levitti tätä leffaa sitten. Paskahanska sanoi, että jonkun viikon verran tuli lähinnä illat katteltua hiljaisella kaikkea ryönää. Mulla tutkittiin vielä pumppua silloin, niin makasin ne seurantapiuhat rinnassa ja siellä katsoin kauhufilmejä. Tällaiset muistot kyllä jää noista leffoista kyllä usein mieleen. Mut joo, siis tää oli nyt illan avauselokuva ja voi kyllä lämpimästi suositella kaikille kasarikauhuun fiilistelijöille. Ja mun mielestä tässä ei tää metakikkailukaan mene semmoiseksi ärsyttäväksi. Tää ei nyt ole mitään niinku, ihan niinku semmoista Godard-itsetietoista niinku sekoilua, mutta kuitenkin aika hyvä. Ja tässä on makea semmoista ajankuvaa siitä. Tää on vuoden 81 Cannesin filmifestareilla kuvattu, niin tässä näkyy paljon esimerkiksi elokuvajulisteita niistä leffoista, jotka sitten näytettiin sen vuoden Cannesissa. Ja siellä taisi olla toi suomalainen leffajuliste kanssa, toi Tulipää, onko se Pirjo Honkasalon leffa, niin siitä oli ainakin julisten näky siellä sitten. Paskahanskakin sanoi, että pitääpä ottaa uusintaa, hyllyssä tuo on edelleen. Joo, Last Horror Film, aivan mahtavaa kamaa. Ja sitten tästähän nyt on sitten toi ainakin koko suomalainen ja osittain ulkomainenkin leffa YouTube kohissut nyt sitten James Cameronin 4K-restauroinneista elokuvista Aliens, Abyss ja True Lies, mistä on sitten odotettu tällaista ultrateräväpiirtoversiota jo hyvin pitkään, mutta mä tällaisena lähinnä DVD-miehenä ja tässä budjettihommissa ehkä täällä suunnalla enemmän operoivana, niin sitten kattelin tämän Aliens-leffan, ja tämähän on siis sitten tämä Director's Cut, tämä pidempi versio, mikä tässä DVDllä sitten on, ja kattelin tosi pitkästä aikaa. Tämä oli vähän semmoinen elokuva, että mä muistan tämän, siis mä olin nähnyt oikeasti jostain kumman syystä Aliensin varmaan vaan kerran elämässäni joskus 20 vuotta sitten. Ja vaikka on ykkösen kattonut tosi monta kertaa, niin tämä ei jostain syystä mennyt samanlaiseen tämmöiseen katselurotaatioon. Enkä täysin osaa sanoa, että edes niin kuin, että minkä takia. Mutta sitä vasta, että mä oon esimerkiksi 3 nähnyt mun mielestä ainakin 3 tai 4 kertaa tai näin. Mutta tuli nyt katsottua anyways tää ja olihan tää nyt aivan saakeli hyvä. Tässä nyt toistetaan varmaan kaikkea, mitä muutkin on sanonut, mutta teknisesti aivan älyttömän hyvä leffa. Mun mielestä tässä toimii myös tunnetasolla tämä tarina aika hyvin. On vähän tämmöistä Ripleyn näitä teemoja äitiydestä. Siinä on kuitenkin se, että se siitä pikkulapsesta huolehtii siellä taas jälleen kerran niitä ainoita, jotka tästä hommasta sitten selviytyy ja sitten tätä Queen Alienia vastaan lopussa. Ja kyllä tämä nyt vaan toimii niin piru hyvin tämä leffa, mutta joo, ei siis se mikä Aliens siis nyt ehkä voi sanoa, että ei mulle ehkä ihan samalla tavalla, siis edelleenkään tämä ei niinku mulle vedä vertoja ykköselle, niinku, vaikka tämä on teknisyydessä vähintään samalla tasolla, mutta jotenkin ehkä sitä mä aina vertaan tätä kuitenkin jotenkin ykköseen ja sen tyyppisen tunnelmaan mun mielestä tämä ei tää haekaan semmoista tunnelmaa, mutta ei ehkä ihan kuitenkaan myöskään pääse sinne, niin
Paskahanska sanoi, että mä oon kanssa nähnyt 3 useammin, vaikka pidän parempana kuin sitä. Orkkis, se on silti paras noista. Joo, jos kyllä munkin mielestä tää on parempi kuin 3, mutta jostain syystä 3 on tullut katsottua enemmän sitten kuitenkin. Sami Elomaa sanoi, että mäkin olen nähnyt enemmän 1 kuin ton 2. Ja fun factina mun eka Alien-leffa, mikä on nähnyt, on Resurrection. Mun kyllä varmaan ensimmäinen on se ihan ensimmäinen, ja se on ehkä jättänyt siinä mielessä justiinsa semmoisen äärimmäisen nostalgisen muiston, että mä näin sen vielä tosi nuorena, varmaan 10-11-vuotiaana. Myöhäisillan muistaakseni Maikkarin lähetykseen ja kaikki nämä facehuggerit ja chestburster-jutut, niin nämä kyllä jäi tosi lämpimästi mulle siitä katselusta silloin mieleen ja se tunnelma ja se jännitys. Ja jostain syystä mulle ensimmäisestä Alienista vielä nimenomaan siis se kohta, kun se androidi sekoo siellä aluksella, niin se on jäänyt semmoisena yksi pelottavimpia juttuja silloin skidinä näiden kuuluisien kohtauksien lisäksi jäänyt mieleen. Ja se on jotenkin mulle tosi rakas leffa, se ensimmäinen Alien. Ari Järvinen sanoi, että sanopas parempi jatko-osa 1. No en mä lähde siihen, etteikö tämä olisi parempi kuin mikään, mitä tälle on tehty jatkoa. Mutta hyvä leffa tämä nyt edelleen on ja sellaisena mä tätä pidän, mutta ei vaan tosiaan ehkä jostain syystä semmoista samanlaista tunnesidettä on itselle tullut tähän näin. Juha Lustig sanoi, että Santeri mielestäni Alien 1 on paras, sitten 2, sitten 3 ja sitten 4. Ootko samaa mieltä? No on toki, nyt on taas tovi kulunut, kun on katsonut 3 ja 4 pitkästä aikaa, mutta karkeasti arvioituna muistaakseni mullakin ehkä tommonen järjestys olisi nyt sitten niissä. 3 tuli katsottua lapsena yhden leffahullun kaverin luona. Siellä näin myös eka kertaa Predator 1 ja 2. Jätti kyllä vaikutuksen. Munkin mielestä siinä 3 on omat ansionsa, vaikka se on vähän semmoinen viallinen ja tietynlaisen tuotantohelvetin hyvin näkyvästi käynyt läpi leffa, mutta kyllä siinä on omat arvonsa kuitenkin. Sitten Kimmo Vaintola sanoi, että mulla on kaikki vanhat Alien-leffat, paitsi ne muut Covenantit ei ole ollenkaan mun mielestä hyvä. Toi Alien Covenant ei ole hyvä. Joo, en mäkään oikein Prometheuksesta tai Alien Covenantista itse erityisemmin välittänyt. Prometheus taitaa olla ainoa elokuva, minkä mä oon elokuvateatterissa kattonut ja mä oon nukahtanut kesken leffan. Heräsin kyllä sit myöhemmin, mutta mä olin kyllä tosi nukkunut tosi huonosti se edellisen yön, mutta se leffa ei kyllä auttanut asiaa yhtään. Mä oon nähnyt sen Prometheuksen vaan kerran ja mä nukuin osan siitä leffasta ja mä muistan, että mä näin siitä elokuvasta unia, kun mä olin siellä elokuvateatterissa. Ja mulla on vähän sellainen omituinen suhde siihen muistikuvaan, että mä en oikeastaan edes tiedä, mitä kaikkea oli siinä itse elokuvassa ja mikä oli niissä mun unissa siitä elokuvassa, kun mä olin siellä leffateatterissa. Että tässä on ehkä vähän tämmönen jännä muisto Prometheuksesta. Paskahanskalla Prometheus on ollut hyllyssä varmaan 5 vuotta, enkä vieläkään katsellut. No en välttämättä pitäisi kiirettä, musta se on aika paska, se mitä muistan. Pitää varmaan joskus uusia, jos tekisi joku Alien-maratonin tai jonkun tämmöisen Alien-projektin sitten. Niin. Ja loppukesästä pitäisi tulla Fede Alvarezin ohjaama Alien-leffa. Niin mä oon jotain kuullut, en muista mikä sen nimi on, mutta joo. Mä en ole ihan itse ollut kauhean vakuuttunut näistä Fede Alvarez-leffoista. Se oli se Evil Dead remake, mikä oli mun mielestä aika keskinkertainen. Enkä erityisesti pitänyt siitä Don't Speak, Don't Talk, Don't See. Mikä se oli se äijä, kun se sokea ja on siellä talossa ja ne teinit on sitä ryöstämässä. Ei se mun mielestä mikään hirveän ihmeellinen leffa ollut, ainakin silloin kun näin. Että mulle tää kaverin näytöt ei ole, vaikka nämä kummatkin on saanut vuolaasti kehuja, niin mä en ehkä ollut sitten niistä niin kauhean vakuuttunut. Don't Breathe se oli, niin aivan joo. Sami Elomaa sanoi, että onko minkälaisia odotuksia Romulukseen? Mä tuskin jaksan vaivautua katsoon. Vaikea nähdä, että mä ehkä ainakaan teatteriin menisin sitä katsoa enää. Se Prometheus silloin riitti. Se on viimeinen Alien, mitä mä oon käynyt katsoa. Niin kuin järjestyksessä, mitä on tullut. Kyllä mä kävin katsoa kerran Alien 1 leffassa sen jälkeen kyllä. Ari Järvinen sanoi, että no ei se Prometheus nyt niin huono ollut. No ei välttämättä. Kyllä se varmaan joskus tulee uusittua, mutta se oli ainakin se oli tosi tuskallisen oloinen se leffateatterikokemus, kun mä sen kävin katsoa.
Ja Paskanska sanoi, että Don't Breathe oli mun maku aika hyvä. No siis se mun isoin ongelma Don't Breathe oli se, että se oli mun mielestä rakennettu se psykologia siinä tosi omituisesti, että ne teinit on menossa ryöstää sitä vanhaa äijää ja se on sokea ja se on joku army military vet äijä. Niin mä olin niinku automaattisesti melkein sen sokeen äijän puolella siinä, että hei joo, että siitä tulee vähän tämmönen, niinku, että okei, sen pitää selviytyä omassa kämpässään niitä kusipäitä vastaan, mutta se leffa rakentaa sen psykologian, kun meidän pitäisi olla niiden ryöstäjien puolella. Ja sit se silleen ärsyttävän väkisin alleviivaa sitä pointtia siinä, että tai sille jotenkin se alleviivaa, että sit se tekee siinä lopussa siitä äijästä vielä pahemman kuin miltä se aluksi vaikuttaa ja se rupeaa ahdistelemaan sitä muijaa ja kaikkea tämmöistä. Mun mielestä se kulma olisi ollut paljon parempi siinä leffassa silleen, että niinku, olisi ollut se niinku, sen äijän näkökulmasta, että se on ihan hyvä äijä ja se joutuu niinku siellä talossa. En mä tiedä, musta se tuntuu vaan jotenkin paremmalta. Sitten on tosta uudesta Kimmo Vaintalo meinaa käydä katsoa uuden Alien Romuluksen ja Paskanskalle kiinnostavimmat filmit, uusi Mad Max ja Nosferatu. Ja Costnerin uusi Western Epoch Horizon. No, mä en oikein tiedä. Varmaan ehkä toi Nosferatu on sellainen, minkä mä voisin noista mennä katsoa. Lotr, maailmaan sijoittuva animaatio. Pitäisi ehkä katsoa noin alkuperäiset, näkyykö kameraa, mutta nämä alkuperäiset Lotrit, niin kuin vihdoin. En ole vieläkään kattonut. Ai niin, hei, se juttu unohtu sanoa. Sitä ei välttämättä kaikki kanavan tilaajat tiedäkään, mutta nykyään mun lähetyksissä pystyy myös heittämään superchattia. Ja superchatilla voi vaikka kertoa, että mitä hito hyviä leffoja on katsonut itse tänä keväänä, tai onko tehnyt jonkun tosi hyvän leffa-ostoksen sitten, mutta sitä ei välttämättä kaikki tiedä, niin mä heitin sen tähän ilmoille. Sen kummempia ohjelmanumeroita mä en keksi Superchatista, mutta ajattelin, että kun sen ominaisuus on nyt sitten saatavilla, niin musta se on ihan kiva sanoa, ja sitten jos joku haluaa tukea tätä Meitsin settiä sillä tapaa, niin aina äärimmäisen kiitollinen sitten siitä hommasta sitten. Mutta se ehkä Aliensista. Sitten vähän tällainen nopeampi maininta Aliensiin liittyen on sitten en ole ikinä katsonut, mutta tulipa nyt halvalla vastaan. Mä ajattelin, että kyllä se joskus se Alien-projekti häämöttää, että sekin pitää kyllä mun mielestä joskus tehdä. Ei nyt varmaan tämän vuoden puolella, enkä nyt lupaa mitään, mutta joskus se mun mielestä pitäisi tulla. Ja AVP2 siihen sitten pitäisi katsoa. Mun mielestä ykkönenkin AVPistä on jo aika niin paska, että ei ole niinku nolla odotukset tätä kohtaa, mutta onpahan se nyt sitten kanssa tossa noin. Paskan sanoi, että noin AVP-leffat on niin vitun paskaa, hyi saatana. Ja Sami Elamaakin sanoi, että melkoinen sekasotku. Ja mä oon kuullut, että tästä ei saa mitään selvää näistä pimeissä olevista kohtauksista. Sekin tietynlainen ansio kyllä se. Mutta kauhulla odotan sitten sitä päivää, kun tartun Alien-projektiin. Koska mun kokemus Alienista lyhyesti sanottuna, että ne ekat 2 on tosi hyviä, 3 ja 4 on oikeasti aika kiinnostavia leffoja eri tavoin ja jossain määrin onnistuneita. Ja kaikki mitä sen jälkeen mä oon nähnyt on ihan täyttä paskaa. Okei, on Alien vs Predator 1 muutamia ihan kiinnostavia ideoita mun mielestä, mutta se on kokonaisuutena ei vaan toimi yhtään. Ari Järvinenkin kuittaa, että hirveetä paskaa, eli sontaa. No sitten toinen jatko-osa. Aika keskinkertaiselle elokuvalle, mutta otinpahan nyt, kun oli näitä kierrätyskeskuslöytöhommia, niin Mimic 2, eli jatko-osa tolle Ysärin lopun toi Guillermo del Toron leffalle Mimic, mikä on mun mielestä ihan jees leffa, mutta siinä taisi olla Del Toron ensimmäinen Hollywood-leffa, ja sitten se ei oikein vaikuta täysin semmoiselta Del Toro-mäiseltä, ja se ei oikein tainnut saada siihen Final Cut oikeutta ja muuta sellaista, mutta tässä nyt kuitenkin on tämmöistä hyvää jättiläisötökkämeininkiä. Mun mielestä siinä ykkösessä oli jossain määrin, ja katselin, että tämän kesto olisi vain 78 minuuttia, että ainakaan tämä nyt ei ole sitten lähtenyt ihan turhan paljon aikaa viemään katsojalta.
Vuodelta 2001 tää näin, mutta ei nyt ehkä välttämättä hirveätä kiirettä katsoa, mutta jotenkin mä ajattelin, että tää varmaan hyllyyn sopisi ja ehkä joskus jossain Monsteri-spesiaalissa tämänkin voi kuriositeettina katsoa. Hintaa kun oli se 80 senttiä. Paskahanska sanoi, että mä otin kans jostain kirpalta sen ekan Mimikin just jemmaa. Olen sen kattonut joskus aikaa ja sitten kiinnostelee uusia. Joo, ja mullakin on se ykkönen tuolla hyllyssä kirpparilta sekin. Ja en tiedä, sen voisi ehkä periaatteessa uusia, jos kun ton ysärikauhuhomman tekee. Kyllähän se siihenkin uppoaa, mutta saa nyt nähdä. Mulla on ehkä vähän prioriteettina vähän muunlaisia leffoja ysäriltä katsoa kuin se, mutta kyllä se varmaan voisi ehkä mahdollisesti senkin uusia. Ari Järvinen sanoi, että mulla on nuo kaikki Mimic-leffat. Mikä hitto, kun toi hito sydän tulee. Toro se eka ok, mutta ne 2 jatko-osaa. Mä en edes tiedä, että täällä on enemmänkin jatko-osia kuin tää 1. JK huikkaa, että ehtoota vaan myös sinne JKlle. Kiva, että pääsit kattelee lähetystä. Paskahanska sanoi, että Ysäri Skifikauhusta Specias on se parempi noista 2 ainakin. No joo, todellakin Specias on vitu hyvä. Mä dikkaan Speciasista ihan sikana. Tosin mä oon varmaan se tarinan kertonut monta kertaa, mutta taitaa olla ensimmäinen kauhuelokuva, minkä mä oon kokonaan nähnyt. Että mä näin se 8-vuotiaana sitten kummitädin poikien kanssa sitten oltiin keskenämme sen aikaista lasten kasvatusta. Me jätettiin 8, 8 ja 10 V-skidit kattelee keskenään Speciesiä yöllä kämppää, kun taisi mennä johonkin töihin tai jotain. Niin, joo. Joo, oli kyllä kuumottava ilta se katsoa, mutta se on jäänyt niin kuin hyvällä tavalla mulle mieleen. Mutta tuossa on sitten oikeastaan, tämä menee sitten ehkä näihin katsottuihin. Tämä ei ole omaa hyllyyn tullut, koska tämä on Helsingin kaupungin kirjastosta lainattu. Mutta leffa, mikä oikeastaan Spede-elokuvista harvoja tällaisia, mitä kohtaan mua oli tosi pitkään kiinnostusta katsoa, koska mä tiesin pikkupojat sketsit noista Spede Show-jutuista ja jotenkin pienenä mun mielestä ne pikkupoikasketsit oli, siis mua nauratti ne aika paljonkin. Ja mä oon ymmärtänyt, että tää on kerännyt semmoisen omanlaisen kulttisuosion tää leffa ja on ihmisiä, jotka tyyliin osaa pikkupojat leffa ulkoa ja sen sellaista ja ajattelin, että pitää katsoa ja siis aluksi kun lähti tätä katsomaan, mä olisin, että ei saatana taas niinku, että Spede kuvannut videolle kuluja säästääkseen, eli tavallaan tässä on just tämmönen niinku 80-lukulaisen TV-komediaviihteen estetiikka, niinku vaikka on kuitenkin elokuvateatterissa näytetty, että sehän on niinku videolta pistetty filmille se leffa ja näin, mutta on tässä nyt toisaalta ihan hyviäkin vitsejä mun mielestä, siis, ja tää näiden ulosanti, varsinkin Vesku Loirin tää tämmönen, se mun mielestä paras läppä on, mitä Vesku Loiri selittää sen jotenkin, että enää tämmöiset niinku aseleikit ei ole enää niinku niin kauhean silleen jotenkin ole siistiä, että me halutaan tämmöisiä niinku terroristileikkejä ja sitten niinku olikohan se joku naapurin setä oli sitten joku, tiedätkö keksiä äijä, ja kun nämä pikkupojat käy sanoa että joo, että ei me haluta enää näillä niinku kuula-aseilla tai tällaisilla leikkejä, että me halutaan tämmöisiä oikeita terroristileikkejä, niin sitten se keksii niille semmoisen aseen, mikä oikeasti toimii, ja ne räjäyttää jonkun saunan siinä. Ja en mä tiedä. Tästä niinku huokuu kuitenkin se, että niinku ehkä parhaimpien Spede-elokuvien tapaan semmoinen, että tästä ainakin huokuu mun mielestä sellainen fiilis, että näillä tekijöillä on ollut helvetin hauskaa tätä tehdessä. Että vaikka nämä läpät nyt ei olisi niin sikahyviä, niin mun mielestä tässä on osittain vähän semmoista viehätystä, että ei ole niin väkisin väännettyä pakkopullaa kuin tosi monet Spede-leffat mun mielestä, millainen fiilis niistä tulee. Ari Järvinen sanoi, että pikkupojat unohdettu klassikko. Ja JK sanoi, että vedetään verkot talon ympäri, niin saadaan kunnon kännikala. Joo, ja siis niinku, sit siinä oli just tällaisia niinku, tosi vanhan maailman vitsejä, mutta sitten ehkä jotenkin nykypäivänä se on niinku sellainen raikas tuulahdus menneestä jotenkin se, että Spede esittää myös näiden poikien isää ja sitten se haluaa tosi paljon juoda kaljaa.
mutta sitten se ei voi, ja sitten se on piilottanut jonnekin niinku lipputankoon jotain kaljapulloja, ja sitten se salaa käy ottaa niitä bissepulloja sieltä lipputangosta, että vaimo ei näe, ja niinku tämmöistä. Onhan tämä nyt aika tästä vanhan maailman meininkiä ja huumoria, mutta jollain tapaa mun mielestä kiinnostavaa ja hauskaa ajankuvaa tommonenkin. Paskanaska tykkännyt lapsena spedejutuista, mutta en ole kyllä tälleen aikuisena uskaltanut sille tielle, että alkaisin noita katsoa. No siis suurin osa, mitä mä oon välillä aikuisena silloin tällöin kokeillut spedejuttuja, niin ne on hyvin vaivaannuttavia katselukertoja ollut itselle. Mutta on niitä poikkeuksia. Esimerkiksi joku ehkä 5-6 vuotta sitten mä kattelin Uuno Turhapuroja uudestaan. En todellakaan niitä kaikkia, mutta joitain niistä. Mikäs tää oli tää Uuno Turhapuron lottovoittaja oli mun mielestä oikein hauska. Se on vielä semmoista niinku anarkistista Uuno-meininkiä. Ja sitten mun mielestä Uuno Turhapuron Aviokriisi oli aidosti aika hyvä leffa. Että ne jäi mulle ainakin semmoisena hyvinä fiiliksinä spedejutuista. Uncle Nightmare sanoi, että iskeekö Pekko? Mä en ole varmaan yhtäkään Pekko-leffaa ikinä nähnyt. Ehkä lapsena jotain sketsejä saattanut telkkarista nähdä. Se on jotenkin hämmentävä oloinen komedia-ilmiö siitä, että mä en oikein ymmärrä, missä se punchline menee. Että ehkä mä oon sen verran jotenkin palikka, että mä en taju niin mikä se vitsi siinä niin missään kohtaa. Että onko se höpötys ja se semmoinen koheltaminen sit, niin vaan se juttu, mutta joo. Ei ole Pekoista itsellä silleen kokemusta, mutta olisi nekin tavallaan ehkä kiinnostavaa katsoa. Etenkin kun ne on tämmöisen kulttiauran nyt sitten ajan myötä sitten monellakin tapaa saavuttanut. Kinopaniikki sanoo, että Pähkähullu Suomi ja Pohjantähteet kenties parhaat spedetuotannot vähintäänkin Uunojen ulkopuolelta. En ole muuten kumpaakaan noista nähnyt. Tänään kävin huvikseni tuossa kävelylenkillä tuolla Rosebud-myymälässä ja siellä oli toi Speden tuottama leffa, toi Saatanan radikaalit, mikä oli kuulemma joku... Siis Spede tuotti sen, mutta se ei ollut ohjaajana, näyttelijänä tai käsikirjoittajana siinä, mutta siinä oli kuitenkin se Spede-juttu ja siinä oli Spede noita vakionäyttelijöitä, niin siinä oli joku idea, että 4 miestä joutuu helvettiin ja sitten ne joutuu siellä juomaan kaljaa, mutta ne ei saa tulla humalaan tai saatana antaa tyyliin niiden rangaistuksen tai jotain. Musta se oli ihan äärimmäisen kiinnostava juttu ja tämän pikkupoikien jälkeen mä luin Spedestä juttua tuolta netistä, niin se oli vissiin Speden uran suurin ja taloudellisia floppeja. Varmaan tuo Uuno Turhapuron veljen ohella, mutta jotenkin ideatasolla tällainen jäi kiinnostaa. Siinä oli Heikki Kinnunen ja jotain muita tyyppejä näytteli sit siinä. Tseke sanoi, että Okko Santeri kattonut se Riku Niemisen Spede-leffa. Itse en oo kattonut, eikä suoraan sattunut, tai jotenkaan ei edes niin hirveästi kiinnosta. On kyllä yksi tuttu tyyppi, joka sitä leffaa oli tekemässä, mutta ei jotenkaan siitä huolimatta ole kyllä kauheasti itseä kiinnostanut. Uncle Nightmare sanoi, että oli pakko tilata äijän kanava, että voi kommentoida. Siis mun mielestä tässä mun kanavalla kyllä pystyy heittämään kommenttia, vaikka ei olisi tilannutkaan sitä, mutta kaikki, jos tätä katsoo ja ei ole vielä tilannut, niin heittäkää ihmeessä, painakaa tilausnappia. Täältä tulee just tämmöistä settiä aina kuukaudesta toiseen ja vuodesta toiseen näitä samoja, no ei nyt samoja juttuja välttämättä, mutta tätä settiä, mitä nytkin katselet. Ja jos ette ole heittänyt tykkäysnappia videolle, niin heittäkää tykkäysnappia, koska se aina auttaa algoritmeissa ja se sitten jeesailee näissä mun kanavahommissa. Sitä arvostaisin kovasti. Sami Elomaa sanoi, että meikä tykkää Uuno Epsonissa ja Tupla Uunosta nyt näin mainitakseni. Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä nähnyt Tupla Uunoa, mutta haluaisin nähdä. Mä oon nähnyt siitä klippejä kyllä. Ja Epsonia on semmoinen siinä on semmoinen oma viehätyksensä munkin mielestä. Uncle Nightmare sanoi, että äijällä on hyvä leffamaku, kiinnostavaa sisältöä. Joo, kiitos. Ja kiva, että oot löytänyt kanavan. Noista Pekkojen hinnoista, ne on vissiin ihan törkeän korkeat nykyään. Ja Ari Järvinen sanoi, että Speden länkkärit, Speedy Gonzales ja Hirttämättömät toimii aina. Halpa elokuva, kun niin paljon se hiekkakuopilla siinä pörrättiin. Mä oon Hirttämättömät noista nähnyt, mutta mä en tiedä, se ei jotenkaan mua puhutellut, vaikka tavallaan se semmoinen meininki, että tehdään tämmöistä suomalaista westerniä, kyllä on tavallaan ideatasolla kiinnostava.
Uncle Nightmare sanoi, että chattiin ei pääse. Mun pitää tsekkaa noin asetuksesta, koska mun mielestä mä oon just nimenomaan tarkistanut, että se ei pitäisi olla semmoinen. Mutta se voi olla, että YouTube on tehnyt joku päivityksen ja siinä on jotain käynyt. Mutta se ei todellakaan ole niinku tarkoituksenmukaista, että kanava pitäisi olla tilattuna, että voi kommentoida. Hiljaisuuden ääni sanoo, että yön saalistajatkin meinasi olla liikaa mulle, vaikka ei olekaan varsinaisesti komedia. Mä tykkään yön saalistajista kyllä ihan tosi paljon. Peter Sarjat sanoi, että Rampea Naukkis on hyvää spediä myös. Toi on kans semmonen, mikä mua on kiinnostanut katsoa. Kyllä silloin on kans tämmönen vähän pikkupoikien kaltainen kulttimainen sitten kertynyt. Jes, mutta ehkä se oli ne jutut pikkupojista. Pari tommoista komedialeffaa, mitkä tossa sitten kanssa tuli haaviin on tonne mun Bud Spencer ja Terence Hill -kokoelmaan tuolta Kirpputorin metkasta parilla eurolla. Turpiin vaan ja onnea. Ja tää nyt ehkä, mä dikkaan jossain määrin Bud Spencer ja Terence Hill -elokuvista, mutta se mikä oli mua viehätti tässä erityisesti oli se, että tämähän voidaan teknisesti laskea italo-krime-elokuvaksi tää, koska nämä on kyttiä ja tää on 70-luvun italialainen leffa. Ja jotenkin, en nyt tiedä mistä tässä on silleen kyse, mutta tää on ilmeisesti Miamissa kuvattu, että aika silleen siinä mielessä kaverit on ollut huipulla. Täällä myös mainitaan näyttelijöissä toi Laura Gemser, eli aika kovaa settiä kyllä siinä mielessä, mutta nämä nyt on aina vähän tätä samaa huttua, mutta tällaisena italokrime-entusiastina mun mielestä tää on sitten tällaista niinku italokrimeen semmoista niitä laitamia, että ei tää nyt ole ihan sitä tavallaan puhdasverisintä, mutta periaatteessa niillä kriteereillä, miten mä lasken, mikä on italokrimeä, niin mun mielestä tää kyllä lasketaan siihen hommaan, että Tuosta tulee aika paljon chatissa viestejä, se on hito hyvä juttu ja mä tykkään siitä, mutta voi olla, että tämän lähetyksen myötä mä en pysty kaikkiin välttämättä vastaan, joten mä koitan ottaa ehkä vähän silleen priorisoida noita viestejä silleen, että jos puhutaan niinku tavallaan aiheeseen liittyen, niin sit mä tartun ehkä niihin prioriteettina ekana, mutta sitten tietysti jos on silleen hiljaisempi hetki, niin siinä voi ehkä kerätä lukea sitten noita muitakin läppiä, mitä siellä sitten on. Mutta tosi hyvä, että pistätte viestiä. Tämä on niin kuin positiivinen ongelma mun mielestä. Tai ei se nyt ongelmaa, mutta positiivinen juttu enemmänkin. Kimmo Vaintola kanssa tykkää joistakin uunoista myös. Hiljaisuuden ääni sanoo, että kannattaa katsoa makkarakalakeittoa, sanoi Tympeä Huttunen. Surrealistisen huonoa suomalaista puskafarssia, jossa ei ole yhtään vitsiä. Mä oon kuullut ton nimen kyllä, ja toi nimi on jäänyt jotenkin etäisesti tonne takaraivoon kummittelee, mutta jos se tulee jostain vastaan, niin pitää ehkä näillä puheilla katsoa. Ja Uncle Nightmare sanoi, että nimeni on Trinity, on katsonut, ja Man Earthin kanssa. Mikä on Man Earth? Hiljaisuuden ääni vielä sanoi tuosta Huttusesta, että löytyy YouTubesta. Pidetään mielessä toi noin. Elokuvaherra sanoi, että onko tromatuotantoa. No ei tää kyllä tromatuotantoa ole. Tää on jotain italialaisia juttuja. Tässä on myös musiikki Guido ja Maurizio de Angelis veljesten, eli se on ihan laaduntaa, että on hyvää musaa sitten. Terence Hillin leffa, Man Earth. Okei, toi on mulle tuttu. Mut joo, en ole vielä kattonut, mutta pitää nyt ainakin kesäkuut taas tulee, niin ehkä sitä voisi vähän tämmöistä italokrimen laitama-osastoa siinä sitten pistää pyörimään. Brittikomedia, mä oon aina digannut jostain syystä, tai kovastikin John Cleeseistä, ja tässä on tämmönen John Cleesin joku tämmönen aikaan liittyvä. Mun mielestä oli hauskan kuuloinen konsepti, että tässä on joku tämmönen tosi kontrollifriikki äijä, joka niinku jotenkin kellosta on hirveän tarkka, että ikinä ei mistään ei saa olla myöhäistä ja kaikkea muuta. Ja tässä on joku homma, että siis tässä oli joku, että sit se onkin jostain syystä niin se myöhästyy junasta ja se alkaa tämmönen kuumeinen taistelu kelloa vastaan ja kaikki niinku päivän jutut menee päin helvettiä sen takia, että se myöhästyi siitä junasta. Ja siis näinkin simppelillä idealla, niin mun mielestä voi ehkä ihan hyvä komedia tulla. Ja mun mielestä John Cleese on just tällaisissa
just hyvä äijä, mutta en ole vielä kattanut leffaa, mutta tää tuli kanssa sieltä Kirpputori Metkalta ton Bud Spencer ja Terence Hill setin myötä. Paskanska sanoi, että Guido ja Fabrizio on kyllä tykitellyt kovaa kamaa eetteriin. No on ehdottomasti. Ja Juhanimäki aina löytyy Pekot hyllystä VHS-formaatissa. Anko Nightmares korjaa, että Man of the East. Joo, on muuten nähnyt Man of the Eastin itekin, Terence Hill-leffan. Muistaakseni en tykännyt siitä kyllä yhtään. Olikohan mulla se joskus jopa DVDnä, mutta mä taisin sen pistää jonnekin divariin silloin. Toi Paskahanska sanoi, että John Cleese on huippuäijä. Joo, mä oon samaa mieltä. Ja Sami Elomaa kysyi, että eikö John Cleese ollut myös leffassa kala nimeltä Wanda? Joo, olihan se. Ja siis kala nimeltä Wanda on semmonen... Se on hito hyvä leffa mun mielestä. Se ei ole edes... Siis kun mä oon katsonut sen useamman kerran, ja se ei ole semmoinen leffa, missä niinku nauraisi välttämättä kaikille vitseille, mutta mun mielestä sen leffan tunnelma on jotenkin semmoinen tosi viehättävä. Vaikka mä en ole ikinä kauheasti just Monty Pythoniin mennyt silleen niinku syvään päähän. Sekin varmaan pitäisi joskus tehdä, mutta kala nimeltä Wandasta mä tykkään ihan tosi paljon. Ja se Cleesin hautajaispuhe on huikea. Oliko se kala nimeltä Wandassa se joku hautajaispuhe? Siitä on kyllä taas aikaa, kun on ollut katsonut sen. Ja Cleese on ollut live action viidakkokirjassa. Okei. On mäkin sen muuten nähnyt, mutta en muista juuri mitään. Juha Lusti kysyy, että onko mustavalkoiset uunot huonompia kuin värilliset? Ei välttämättä. Mun mielestä niissä on, siis se ehkä mikä mun mielestä uunoissa vielä tulee se, että väriuunoissa 80-luvulla siitä tuli kuitenkin semmoinen tosi tietoisesti semmoista, niin kuin pehmennetään sitä uunohahmoa ja tehdään semmoinen vähän niin kuin koko perheen komedia. Mutta mun mielestä niissä vanhoissa, niissä mustavalko-uunoissa on aika semmoista välillä aika raunchiakin ja ehkä vähän semmoinen astetta anarkistisempaa läppää ja se mua jotenkin viehättää niissä tosi paljon. Et se ei ole ehkä ihan samalla tavalla yhtä laskelmoitua, vaikka ne on sitten ehkä tavallaan kokonaisuuksena monet niistä varsinkin varhaisista väriuunoista, ehkä siinä mielessä eheämpiä elokuvia, mutta ne on vähän pelas erilaisella logiikalla nämä kummatkin kaudet sitten uunossa, mutta kyllä mä tavallaan soft spotti niille mustavalko-uunoillekin. Paskahanska sanoi, että toi kala nimeltä Wanda älyttömän hyvä. Pitäisi katsoa se jatko-osa, eli Fierce Creatures, löytyy Bluuna. Mä oon nähnyt siitä pikkupätkän telkkarista joskus, mutta en ottanut kokonaan katsoa. Mutta siinähän on tyyliin samat tyypit tehnyt sen. Ari Järvinen sanoi, että Pitkä Jussin majatalo on kliisee parhaimmillaan. Sitäkin on joskus katsonut jotain jaksoja, joskus pienenä. Pitäisi kyllä varmaan joskus uusia. Mä luulen, että se voisi olla aika hyvä. Siis mulle jäi siitä, että se on tosi hauska, sellainen mielikuva. Ja Cleese oli parissa Bondissa näissä Perseborgsna. Niin se oli ainakin tossa, no niissä 2 viimeisessä muistaakseni. Se oli niinku se kuun, se keksijän tää tämmönen jatkaja. Joo. Mutta mennään John Cleeseistä tosi erilaisiin tunnelmiin seuraavaksi. Ja kattelin sitten pitkästä aikaa, katselin ensimmäistä kertaa elämässäni 50 Shades of Grey, ja tämähän oli niin tapauselokuva, kun tää tuli. Minäs vuonna tää tulikaan? Lukeeko täällä? 2014. Mä muistan, kun tästä leffasta kohisti, ja niin täynnä tämmöistä seksuaalista jännitettä, ja aika raju leffa, ja on näitä S- ja M-juttuja ja kaikkea muuta, ja jotenkin tää oli semmonen ilmiö, tää koko 50 Shades of Grey, että niinku kaikki sellaisetkin tyypit, jotka ei voisi ikinä kuvitellakaan katsova mitään seksploitaatiota, niin jotenkin niinku punasteli ja hihitteli ja katsoja kiihottu tästä 50 Shades of Greystä. Mikä oli mun mielestä ilmiönä jotenkin tosi, miten voisi sanoa, jotenkin vähän myötähäpeää herättävä, jos suoraan sanottuna on. Mutta mä jätin elokuvan kattomisen, koska se ilmiö jotenkin tuntui tosi luotaan työntävältä pitkään. Ja nythän tää on niinku Kirpputorien vakiokamaa, koska tää oli niin kuumaa shittiä silloin, niin näitä tehtiin hirveät määrät tätä leffaa ja kirjaa ja jatko-osia ja sen sellaista. Ja nyt kun pöly on laskeutunut ja tätä pystyy vähän katsoa tälleen retrospektiivisessa aikansa tuottajana, niin täytyy kyllä sanoa, että siis viihdyin aika hiton hyvin. Kattelin tämän
Tuossa yksi kerta ja naisseurassa ja kummatkin naurettiin ihan kippurassa välillä näille jutuille. Ja tää on myös silleen niinku siinä mielessä hauska leffa, että siis nimenomaan tää väkisin väännetty, niinku, että tää olisi niin saakelin seksikäs elokuva, tekee tästä niinku jollain tapaa ihan äärimmäisen epäseksikkään tapauksen mun mielestä. Että niinku tällainen vaarallinen seksuaalisuus tai jotain tämmöistä, niin siis voin kertoa, että tässä ei todellakaan olla vaikka se, niin ton tyylisessä ajattelussa mun mielestä vaikka joku Basic Instinct on niin kuin ihan törkeä kova leffa. Ja niin kuin samassa onnistuu vaikka Hitchcockin Vertigo, Punainen kyynel, sellaisessa vaarallisessa seksuaalisessa jännitteessä ja kaikki. Ja esimerkkejä on niin kuin tuhoton määrä, jopa niin kuin semmoiset nuhjuisemmat exploitaatioleffatkin mun mielestä onnistuu siinä. Mutta tavallaan mun mielestä tämän leffan hyväksi puoleksi tulee tää tämmönen niin naama irveessä väännetty juttu tästä. Ja no kyllä tää nyt jossain määrin myös on silleen niin ihan jouhevasti kerrottu leffa siinä mielessä. Kyllä tässä tarinassa niin pysyy mukana ja siinä tapaa, mutta jotenkin, siis kyllä tää sai sellaisia naurun pyrskähdyksiä aikaan mussa aika paljonkin, että jää ehdottomasti hyllyyn ja pitää kyllä jatko-osatkin katsoa jossain kohtaa. Paskanska sanoi, että ei ole tullut 50 Shadesia katsottua, ehkä just sen ilmiön takia, vaikka on suuri sexploitaation ja törkyn ystävä. Jotenkin vaikuttaa päälle päin vaan niin paskalta ja kesyltä toi. Ja Sami Elamaa sanoi, että juu, ei koskaan. Frikasoid 85 sanoi, että joo, 50 Shades on jännä, kun on tehty Twilight fanfictionin pohjalta. Niin, siinä on joku tällainenkin juttu, että se on alun perin ollut joku tämmöinen, ilmeisesti johonkin nettiin kirjoitettu joku fanfiction juttu tai jotain tämmöistä. 50 Shades of Pile of Shit. Joo, siis kyllä. Ja siis riippuu vähän millaisella asenteella tätä kattoa. Ja mä luulen, että vaikka asenne olisi mikä, niin tää voi olla jollekin ihan täyttä paskaa, mutta mä sain tästä kyllä aika hyvin semmosia camp-arvoja. Uncle Nightmare sanoi, että mä entisen puoliskon kanssa joskus katsottiin toi 50 Shades. Ei ollut mitään vetovoimaa. Se loppui siihen, kun ehdotin, voinko sitoa sut sänkyyn. Ei se lämmennyt. Okei. Petter Saari sanoi, että ei ole mitään syytä ikinä katsoa noita yhtäkään. Whittier Tennyson sanoi, että jos haluaa nähdä sitomista, niin muuta kannattaa katsoa Naomi Tani 70-luvun tuotantoa. Joo, siis kyllä mäkin nyt niin kuin tämän aihepiirin, jos nyt oikeasti vakavasti puhutaan, niin kyllä sanoisin japanilainen aistien valtakunta ja 70-luvun, se on eurooppalainen monikansallinen leffa, toi Yöporttieri. Siinä on niin kuin pari aika hyvää tämän aihepiirin, jos tällaista S ja M ja vähän epätasaiset ja fucked up tällaiset valtasuhteet tällaisessa niin kuin romanttis-seksuaalisessa mielessä kiinnostaa, niin siinä on ainakin pari mun aika kovaa. Mä en tunne Naomi Tania, ei saa sanoa mulle nimi mitään, mutta joo, pitää varmaan jossain kohtaa pistää sekin korvan taakse toi noin. Zagrant sanoi, että iltaa useamman kuukauden kanavaa olisi seurannut, mutta nyt vasta ehtii tulla huutelemaan chattiin. Hei, lämpimästi tervetuloa kanavalle ja kiva, että oot chiigaillut videoita ja heitä ihmeessä kommenttia vaan, mitä tulee mieleen leffoista. Uncle Nightmare sanoi, että onko Parfym jotenkin katsottava, että uskaltaisiko tilata. En ole ikin nähnyt. Taitaa olla mulla jossain tuolla hyllyssä, jos tarkoitat sitä jotain 2006 vai milloin se tuli, mutta ei ole jotenkaan. Ei ole ikinä tullut sitä sopivaa hetkeä itselle katsoa Parfyymi. Whittier Tennyson sanoi, että Seikari Udo Aka, Sex Hunter on kyllä yksi parhaista. Sex Hunter. Eihän se ole se Stray Cat Rock. Siellähän on yksi niistä leffoista nimeltä Sex Hunter. Ei se varmaan samaa. No joo, mutta se 50 Shades of Greystä. Sitten voitais ottaa, no tätä en ole kattonut, mutta ajattelin, että joskushan sekin päivä tulee, kun tällä kanavalla puhutaan sitten Star Warsseista. Sekin on niin sellainen mainstream-leffasarja, että ei nyt ollut semmoista kauhean isoa hinkoa tarttua, mutta kyllä mulla on semmoinen tietty kutina, että olisi kiva kuitenkin se mun 2 senttiä heittää siihenkin keskusteluun joku päivä. Ja sehän vaatisi silloin, että katsoisi kaikki Star Wars-elokuvat. Tässä on yksi, mitä mä en ole nähnyt, eikä tietystikään löytynyt hyllystä.
euro 50 maksoi Fidassa Blu-ray tästä Solo Star Wars Story. Muistan, että tämä jakoi jonkin verran mielipiteitä, kun tämä tuli. Tämähän kärsi jonkin sortin tuotantohelvetistä myös tämä näin, mutta ei nyt jättänyt itselle erityistä kiinnostusta käydä katsoa leffoissa. Mä kävin viimeisin Star Wars, mitä kävin katsoa, oli se Last Jedi, ja silloin mä vannoin, että mä en varmaan ikinä tuu menee elokuvateatteriin katsoa Star Warsia, koska se on yksi paskimmista leffoista, mitä mä oon ikinä nähnyt leffateatterissa. Ja se on mun mielestä jo paljon sanottu, että mutta kyllähän Star Wars-spesiaali olisi jollain tapaa kiinnostava aihe tarttua. Whittier Tennyson sanoi tuosta Sex Hunterista. Ei ole sama leffa, tässä on semmoinen balettikoulu setup. Okei. No joo, en yhtään ihmettele, että japanilaiset on nimennyt useammankin leffan tuolla nimellä. Paskahanska sanoi, että Sex Hunteria noita taitaa olla ainakin Synapse julkaissut siinä Nikkatsu-sarjassa. Okei. Ari Järvinen sanoi, että no niin, jos hyvästä roskapornosta puhutaan, niin Russ Meyer koko ukkelin tuotantoputkea. Faster Pussycat, oma suosikki. Joo, tykkään kans itse tosi kovasti Russ Meyerista. Mun suosikki on ehkä toi Super Vixens, mutta Faster Pussycat Kill Kill on kans tosi kova. Sami Elomaa sanoi ilmeisesti tuosta Solo Star Wars Storysta. Sori, mä oon vaan tukkaa, kun mä kävin tuossa suihkussa ja pesin hiukset. Mä en halunnut jättää homehtua tonne. Nämä on vähän märät, mutta annetaan hiusten vähän kuivua. Niin, sanoi, että Sami Elomaa, että ihan ok, robottien kapinakohtaus on tossa aika pöliä. Okei. Onko kukaan muu tosta Solosta mitään läppää? Tuleeko mieleen? Uncle Nightmare sanoi, että on nämä uudet valitettavasti paskoja. Niin. Siis mun mielestä se Force Awakens oli sellainen ihan katsottava, mutta kaikki muut, jopa se Rogue One, mitä kehutti, oli musta aika paska. Zagrant sanoi, että kävin Solon katsomassa leffassa silloin aikana. En ole sittemmin katsonut, vaikka Blu-ray-hyllystä löytyykin. Okei. Tykkäsitkö siitä? Kimo Vaintolalla on kaikki Star Wars-leffat. Itse kyllä dikkaa tosta tosi paljon. Okei. Hiljaisuuden äänen sanoo, että pinkuissa on kyllä noin BDSM-hommat aika hyvin edustettuna. Joo. Kimo Vaintola ei ole nähnyt tuota Solo-elokuvaa. Okei. Force oli 3/5, sanoi Uncle Nightmare. Joo, se kyllä about samoin linjoilla. Hiljaisuuden ääni on nähnyt yhtään prequel-trilogian jälkeen tullutta Star Warsia. Enkä mä tiedä, ootko sä kauheasti missannutkaan. Ihan hyvin mäkin olisin voinut elää ilman, että olisin nähnyt mitään noista. Whittier Tennyson sanoi, että vois vilkaista ton jossain välissä. Tofinlandius sanoi, että ihan ok tai ihan shitti. Emilia Clarke on aina hyvä. Onko tässä Emilia Clarke? Ketä tässä muuten näytteleekään? Woody Harrelsonkin tässä. Okei. Ja täällä on tää suomalainen Chewbacca, Joonas Suortano. Okei. Joku ihan never heard ja Alden Ehrenreich esittää Han Soloa. Ehkä vähän turha isot saappaat ton nimiselle jätkälle kyllä hypätä Harrison Fordin kenkiin. Whittier Tennyson sanoi, että 3 ekaa Star Warsia oli ne oikeat loput aika vähän samoilla linjoilla itekin. Tosin on mulla siihen prequel-trilogiaan, erityisesti ensimmäisen osa pieni semmonen soft spot nostalgian vuoksi jäänyt, koska mä olin sen ikäinen silloin, kun se tuli. Että se ei nyt ehkä paremmasta tiennyt silloin. JK mielestä Solo on ihan jees, okei. Paskan sanoi, että kuunnellaan, että Adolf Ehrenreich. Ja melkein Alden Ehrenreich. Joo. No, mutta se oli oikeastaan Solo Star Wars Storysta. En ole vielä katsonut, mutta jätetään se odottelee vaikka sitä Star Wars-spesiaalia sitten. No, puhutaan sitten. Tämä oli yksi oikeastaan kovimmista löydöistä, mitä on tässä tehnyt tänä keväänä. Yksi mun lemppari TV-sarjoista ikinä, eli The Wire. Tässä on Complete Series.
eli suomeksi tunnetaan nimellä Langalla. Ja tää oli Fidassa tää setti, mitäs tää maksoi? 7 euroa. Tossa on nyt esimerkiksi Vitos-seasonista. Ja voi kyllä tästä kattelusta jonkin aikaa, kun mä oon tämän sarjan viimeksi chiigannut, mutta voin lämpimästi suositella kaikille. Tää on ehkä, jos mun pitäisi lemppari TV-sarjat tälleen lonkalta heittää, niin ykkösenä olisi tietysti Twilight Zone. Se löytyy tietysti tosta hyllystä. Tää on mun mielestä kaikkea aikojen paras telkkarisarja, mitä mä oon ikinä kattonut. Wire saattaisi olla hyvinkin sit se 2. Tää on helvetin hyvää tämmöstä aika realistisen tuntuista rikossettiä sitten Baltimoren gettosta ja sitten alussa on vähän sitä gettokuvioita ja huumekauppaa siinä, mutta sitten se sarjan myötä laajenee vähän sinne Baltimoren ympäristöön ja satamatyöntekijät otetaan mukaan ja miten se huumeet tulee ulkomailta ja poliisityötä ja politiikkaa ja kaikkea. Tämä on tosi älykkäästi tehty sarja ja tämä on myös tosi hauskaa ajoittain ja ihan sikahyviä hahmoja. Mun lemppari tästä on toi Omar, jota esitti tää hiljattain pari vuotta sitten edes mennyt Michael K. Williams, eli Omar. Tämmönen rikollisäijä, joka on niinku, sen duuni on ryöstää huumediilereitä, että se on tämmönen vähän yksinäinen susi, jota jopa ne järjestäytyneen rikollisen tyypit pelkää Omaria ja Omarin kostoa ja sen sellaista. Se on musta ihan äärimmäisen kiehtova hahmo. Ja sitten ne on tehnyt siitä, että se on vielä tämmönen ihan avoimesti homoseksuaalihahmo ja jotenkin yksi parhaita tällaisia TVC luotuja hahmoja ylipäätään. Omarhan nyt ei ole joka jaksossa todellakaan, että se on vähän semmoinen, mikä se voisi semmoinen vähän niin kuin special attraction tässä sarjassa, mutta kun se on hyvä ja se miten se viheltelee aina ennen kuin se tulee paikalle, semmoinen pahaenteinen vihellys ja myös tykkään sarjan tunnarista toi Tom Waitsin säveltämä tai tekemä biisi Way Down in the Hole. When you walk to the garden, you better watch your back. Well, I beg your pardon. Walk a straight and narrow track. When you walk with Jesus, he's gonna save your soul. You gotta keep the devil way down in the hole. Hiljaisuuden ääni sanoi, että The Wire pitäisi kyllä katsoa. On nähnyt vaan ekan kauden. Joo, siis ja Wire paranee vaan. Mun mielestä siis tässä ei ole yhtäkään heikkoa lenkkiä. Tämä on niinku malliesimerkki siitä, miten mun mielestä telkkarisarja pitää tehdä. Että ei yhtään niinku overstay its welcome, vaan jokaisella kaudellakin on niinku semmoinen tosi perusteltu syy ja se näkökulma joka kaudella on pikkasen erilainen. Ja se rakentaa semmoisen tosi hyvän kokonaisuuden. Nämä todellakin osas lopettaa ajoissa tämän touhuun. Mitä ei voi useimmista TV-sarjoista sanoa. Ja sen takia mä en katsokaan TV-sarjoja ihan hirveästi, koska se on aina se sama, että ne kestää liian kauan ja ei osata lopettaa. Että se käy raskaaksi. Hynde sanoi, että Stringer Bell, the baddest motherfucker. Joo, äijä, joka käy tuolla iltakoulussa liiketalouden tai jossain liiketalouden tunneilla kauppakorkeakoulussa ilmeisesti tai jossain avoimessa yliopistossa, jotta se saa hyviä vinkkejä, miten huumebisnes pyörii. Se on aika kylmäverinen jätkä. Idris Elba siis näyttelee Stringer Bellia. Onko Nightmaresin suosikki oli Law and Order? Mä en ole sitä ikin kattonut oikeastaan. Hiljaisuuden äänikin sanoi, että Omar oli kyllä helvetin hyvä hahmo. Ja se on tosi hyvä, se näyttelijä on tosi kiinnostava tyyppi, se Michael K. Williams. Sehän siis kuoli huumeiden yliannostukseen tuossa pari vuotta sitten, mutta se teki tosi kiinnostavia Vicelle niitä jotain Black Market-sarjaa jossain kohtaa, missä se kävi kaikissa tosi hämyisissä niin kuin huumekauppaa ja kaikkea asekauppaa ja kaikkea tästä tosi shadyä bisneksiä, niin se kävi siellä haastattelemaan tyyppejä ja se oli tosi hyvä. Ja se oli aika karu elämä elänyt jätkä se, joka Omaria näytteli. Ja silloin oli se iso skraadu tuossa naamassa, mikä oli ihan tullut jostain siitä katuelämästä, mitä se oli elänyt. Paskahanska sanoi, että tohon aikaan tehtiin monta sarjaa, mitkä vilisi hyviä hahmoja. Just joku Sopranos ja Ots. Joo, siinä on myös 2 ihan helvetin hyvää saman aikakauden HBO-sarjaa. Ari Järvinen sanoi, että nyt on kova ja halvalla site. The Wire, paras poliisisarja. Kaikki 5 kautta tuli 2000-luvun alussa hankittua. Omar muuten sarjasta oma suosikkinäyttelijä. Joo, samoilla linjoilla kyllä. Ja 7 € ei kyllä tästä setistä ollut todellakaan paha. Kaikki jaksot.
Uncle Nightmares sanoi, että mitäs sulla muuten sarjojen kanssa? Millaisessa aikataulussa suurin piirtein saat sen katsottua? Aika hyvä kysymys. Riippuu kyllä sarjasta. Kyllä ne, siis mä kattelin, oliko viime vuonna vai toissa vuonna Sopranosi uudestaan. Meniköhän mulla siinä ehkä 2 kuukautta, kun sen kattelin. Sitä saattoi katsoa usein 2-3 jaksoa sitten kerralla. Sitten toisaalta mä oon Twilight Zonea nyt uusinut pitkästä aikaa. Mä katoin viime kesänä sen ykköskauden ja sitten mä oon oikeastaan pitänyt taukoa nyt ja mä kelasin, että ehkä vois tänä kesänä katsoa taas iltasatuina ennen nukkumaan menoa Twilight Zone, vaikka ton kakkoskauden sitten tässä kesän juttuja. Mulla on jäänyt Twilight Zonesta vielä semmonen, että mä oon mä yhdistän sen jotenkin tosi vahvasti kesäöihin ja sitä kautta. Ja sitten kun se on antologiasarja, niin sun pitää, sitä ei voi ehkä ihan silleen bingettää kunnolla, koska mun mielestä se vaatii, että sun aina vähän niinku kalibroit sun aivot sitten uuteen asentoon, kun aloitat katsoa seuraavaa jaksoa ja sen sellaista. Että esimerkiksi Twilight Zonen kohdalla se on ollut aika hidastakin toinaan, vaikka siinä on vain 20 minuutin jaksoja, mutta se vähän riippuu sarjasta. Mutta sarjoja mä katselen ylipäätään aika vähän. Et mä en ole tehnyt oikeastaan sarjoista tänne kanavallekaan sen vuoksi kovin paljon juttua. Et tulee katsottua ihan huikeeta, ihan murtoosa siitä prosenteista, mitä mä katson elokuvia. Paskahanska sanoi, että mä oon äärimmäisen huono katsoa sarjaa just sen aikasyöppöyden takia. Sitten on yleensä paljon filleriä, ei nyt joka sarjassa, mutta usein. Nimenomaan, ja varsinkin nykyään musta tuntuu, että ne kirjoitetaan tietoisesti sitä, että sitä filleriä luodaan sinne. Jotenkin suoratoista aikakaudella se on tuntunut korostuvan valitettavasti aika paljon. Ja mitä pidemmälle sarja etenee. Paskahanska sanoi, että kun hyvän tarinan pystyy elokuvan muotoon kertoo parissa tunnissa, niin harvoin se monen tuotantokauden kesto on perusteltua. No kyllä mä tonkin pointin tajuu. Fauda Aka Keios oli aika kova sarja, semmonen terrorismijännäri. Mä en olekaan kuullut tommosesta. Saamme Jalmaa kysyä, että onko Black Adderia katsonut koskaan, eli Mustaa kyytä. Sitä sarjaa voi suositella. Mä en ole ikinä katsonut Black Adderia. Mä en oikeastaan tiedä miksi. Siis mä dikkaan Mr. Beanista tosi paljon. Mielestäni Rowan Atkinson on hyvä äijä. Mutta jostain syystä aina toi mustakyy on jäänyt multa ihan täysin pois. Uncle Nightmares sanoi, että onko toi Twilight Zone mistään kotoisen, täytyy pistää harkintaa. No siis ei tää enempää tai vähempää kuin meikäläisen lemppari TV-sarja kautta aikojen. 50- ja 60-luvun taitteesta tommonen antologia, kauhu, skifi, mysteeri, sarja. Mulle ehkä tärkein sarja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Saatavuus on silleen vähän haasteellista, että mun mielestä missään suoratoistossa ei ole näkynyt vuosiin. Ja no nettikaupoista saattaa löytyä, mutta ne saattaa olla vähän hinnoiset. Esimerkiksi toi mun Twilight Zone boksi, toi Blu-ray, missä on kaikki jaksot, kaikki kaudet, kaikki jaksot ja paljon ekstroja, niin se oli joku 120. Mä harvoin sijoitan mihinkään yksittäiseen juttuun niin paljon, mutta Twilight Zonen kohdalla ihan perustellusti tein poikkeuksen mielestäni. Hiljaisuuden ääni sanoi, että nykyään tulee kyllä katsottua tosi vähän sarjoja. Minisarjat vielä menee, mutta muuten on tosi korkea kynnys aloittaa katsominen. Jalmar Alonso, kirjoittaja, poisti viestin. Mitä ihme törkyä Jalmar Alonso on sinne kirjoitellut? Pistäpä takas se viesti. Pistä takas. Mitä sä oot kirjoittanut oikein? Mä en kerennyt näkemään. Tofinlandius kysyy, että monta leffaa katselet vuodessa? Viimeiset varmaan 5 vuotta se on ollut suurin piirtein jotain 400 ja 500 leffa välillä. Niitä menee kyllä tosi paljon. Mutta mä en tosiaan katso sarjoja tyylin yhtään, eli se aika, mikä ehkä sarjojen katsomiseen menee, niin se menee yleensä leffoihin. Hyndä sanoi, että Michael K. Williams veti myös mainon sivurooli HBO:n Boardwalk Empiressa. Moderoitu. Joo, vissiin. Hjalmar Alonso sanoi, että viesti oli moderoitu. Ei täällä edes ole ketään. Mun chatissahan ei muuten ole moderaattoreita, paitsi mä itse. Pitäisikö mulla laittaa Hjalmar Alonso jäähylle? No katsotaan. En mä laita. Mä heitin vitsiä. Hjalmar Alonso on mun ihan tosielämän kaveri. Sen takia tässä huutelen vaan täällä. Joo, CD-onnissa oli 99 €. Hei, tossa oli Wireista pikkuläpät tähän väliin. Voisin
kusitauolla. Tässä oli niin jännittävät hetket ennen lähetystä ja lähetyksen alussa, että ihan tämmönen jännä pissa meinaa lirahtaa housuun, mutta hei, jätetään semmonen porkkana, että heti kun mä oon käynyt kusella, niin jutellaan uudesta Omen-leffasta, eli The First Omenista, minkä kävin kattoo leffateatterissa. No niin. Ja sitten nyt ollaan takaisin. Laitetaan vielä lisää vissyä tosta noin loput, mitä tuolla on. Niin tuohon pulloon ja aletaan puhumaan vähän The First Omenista. Eli niinkin erikoista, että tällainen leffasarja, mikä 70-luvulla alkoi. Itse asiassa kattelin Omenitkin, oliko se viime vuoden lopulla, kaikki paitsi sitä 2000-luvun remakeä, niin elokuvasarja, joka on tunnettu oikeastaan yhdestä hyvästä leffasta, mutta sai 3 huonoa jatko-osaa aikanaan ja sitten remakein, mikä ei käsittääkseni ole kauhean hyvä ollut, en ole sitä nähnyt. Mutta sitten tässä 20 vuoden tauon jälkeen yhtäkkiä putkahti tällainen leffa, mikä tuossa on toi kansikuva, The First Omen, pärähti sitten eetteriin ja tää on siis prequel tolle ensimmäiselle Omenille ja kuulosti lähtökohtaisesti ihan sikapaskalta tää, että okei, miksi mä menisin kattoo jotain prequel Omenia, kun on tullut kaikkea juttua, että joku uusi Manaajan prequel, joku Exorcist Believer, että ihan paska ja kaikki muutkin tällaiset legendaariselle kauhuelokuvalle prequelin tekeminen on niin kuin lähtökohtaisesti mun mielestä aika tuhoon tuomittu idea, näin se on. Mutta sitten alkoi tulla vähän niin kuin sieltä täältä juttuja, että esimerkiksi tämä mun kaveri Toni, joka siinä mun Leffalaina-videossa oli vieraana, niin se lähetti viestiä, että hei, mutta tää oli aika hyvä, mä kävin tämän kattoon. Ja sitten alkoi tulla sieltä täältä juttuja, että hei, tää on itse asiassa aika jees tää Omen sitten, niin. Sitten menin kattoon ja toi First Omenhan kertoo siis semmoisen story, että siinä on 70-luvun alku on ja sitten Roomassa on paljon kaikkia poliittisia mellakoita. Years of Lead, eli lyijyvuodet, niin kuin Italo-Krimestä ollaan opittu tietämään, niin oli sitten siellä 70-luvun alussa. Italia oli poliittisesti erittäin jakautunut ja intensiivinen ja tällainen yhteiskunta. Ja sitten amerikkalainen nuori nunna muija tulee sitten roomalaiseen tämmöiseen luostariin sitten tekemään sitten hommia näin ja opettelee siinä sitten Italiaa ja sen sellaista. Ja sitten tässä, mitä pidemmälle sitten elokuva etenee, niin käykin ilmi, että jotain täällä luostarissa ja tässä katolisessa kirkossa on aika fucked up, että onkohan tämä nyt oikeasti edes kauhean hyvä tällainen niin kuin idea lähteä tänne ja mikä tässä on takana ja kuka tämä taho on. Ja sitten tällaista paholaisen lastahan siinä sitten koitetaan vähän niin kuin pukata pihalle. Mä en nyt mene spoilaa, että millä tavoin, mutta tää on nyt se idea, koska tää on Omeneet ja näin, niin näin, että siinä on se antikristuksen uusi tuleminen on sitten se juttu. Ja hittoit on muuten aika tyylitajuisesti kuvattu leffa. Tässä oli mun mielestä hyvää sellaista sen tyyppistä tyylitajua, mitä nyt ehkä viime aikoina jossain indie-tuotannoissa kauhussa on olettu. Vähän tämmöistä just nimenomaan Italia-vaikutteista, vähän niinku vähän sieltä pikkasen Argento-viboja, tulee pikkasen Suspiriaa ja niin kuin muitakin tällaisia Giallo-juttuja 70-luvun alusta ja muutenkin semmoinen 70-lukulainen tunnelma.
niin hyvin kuin se ehkä 2024 voidaan valtavirran tuotannossa toteuttaa, niin mun mielestä siinä sitten kuitenkin onnistuttiin. Ja hyviä biisivalintoja. Tässä on muutamia kohtauksia, kun nämä nunnat ei ole vielä käynyt sitä niiden kastetta ottaa, niin ne voi käydä vaikka vähän baarissa irrottelemassa ja siellä soi hyvät diskojytät sitten. Ja kaikki puvustus hyvin tällaista 70-lukulaista ja näin. Ja hyvät erikoistehosteet leffasta. Tässä on myös aika semmoinen, mitä se voisi sanoa, aika semmoinen gruesome efekti, mistä mä yllätyin tosi paljon. Eli tässähän on yksi kohtaus, missä näkyy, kun monsterin silmä sitten pilkistää niin kuin tuolta naisen vaginasta sitten vähän, tai en nyt mene sen enempää yksityiskohtiin, mutta sen tyyppinen kuva tässä on tosi nopea kylläkin, mutta on kuitenkin, josta positiivisesti yllätyy, että tällainen valtavirtakauhu sitten sellaista uskaltaa pukkaa pihalle. Oikeastaan voisi sanoa, että mun mielestä First Omenin huonoin puoli, tämä oli niin toimiva leffa mun mielestä kaikkiin odotuksiin, kaikkiin nähden, että mun mielestä se kaikista huonoin juttu oli oikeastaan vasta leffan loppupuolella, kun tämä tavallaan niin kuin shoehornataan tähän niin kuin Omen aikajatkumoon, että ironisesti First Omenin mun mielestä paskin puoli se on se, että se on laitettu osaksi Omen-sarjaa. Tai pienillä muokkauksilla ollut täysin niin kuin omillaan seisova leffa ja tuli jopa vähän tästä viime vuosien, mistä tykkäsin hirveästi, oli tuo Paul Verhoevenin Benedetta tuli mieleen ja vähän tuli ehkä osittain mieleen tämä tämmöinen hullu sekoamishomma, niin tuli mieleen just Suspiria remake ja tuli mieleen toi Gaspar Noén klimaksi, mistä puhuttiin Toninkaan tuossa viime videolla ja vähän sellaisia sävyjä tässä nyt sitten tuli niin kuin tällainen yleisfiilis, mutta mun mielestä se huonoin puoli, että tämä nyt lopulta tuli se, että ai niin vittu, oliko tämä nyt jotenkin Omeni jo. Oli melkein kerennyt unohtaakin sen, että tämä on niin kuin Omen hommaa osa. Ja musta se ei ihan oikein täysin toiminut, että siinä väläytetään äkkiä jotain Gregory Peckin kuvaa 70-luvulta. Ei tämä muista tähän liity. Vaikka nyt tavallaan tiesin, että liittyykin, mutta kyllä te varmaan ideasta saitte kiinni. Mutta jos nyt joku arvosana pitäisi First Omenille heittää, niin kyllä mä silti se 3,5/5 laitan. Ja helposti toisiksi paras Omen-leffa, mitä mä oon nähnyt. Sami Elma sanoi, että mäkin vaan sivuutin koko First Omenin, mutta hei, jos se onkin hyvä, niin voisin kiinnostua. Kyllä mä sille kyllä mä annan suosituksen, varovaisen suosituksen sille, että kunhan tietää vähän about, että niin kuin mihin lähtee. Että ei se täydellinen ole, mutta hyvä kuitenkin. Ja toi JKkin oli kommentoinut, että Omen First oli ihan katsottavaa. Niin, JK taisi tarkoittaa, että alkuperäistä Omen-klassikkoa. Mutta joo, sekin on hyvä. Ari Ervin sanoi, että Omen se 2000 remake on mielestäni hyvä. Ja siitä vanhasta trilogiasta sarjasta menee kyllä 1, 2, 3 siis parhaimmasta surkeimpaa. Mä en oikein tiedä, musta ne jatko-osat oli kaikki kyllä sellaista huttua, että mä en edes oikein... Muistaakseni mä jostain syystä kämpillä tavalla tykkäsin siitä 4 eniten, ja sitten ehkä 3 ja sitten 2, mutta joo. Joo, ja siis toi hiljaisuuden ääni sanoi, että First Omen kiinnostaa lähinnä siksi, että jossain arvostelussa mainittiin Zulawski. Joo, siis Zulawski vähän tuli, joo. Ei nyt, no ehkä vähän Possession juttuja, joo, ehkä kans vähäsen. Nyt kun sanoit, ja just Yön kolmannes, vähän sellaisia viboja pikkasen oli. Mutta se oli jotenkin jännä, että noin tommosia taidekauhun sävyjä tuli niin paljon tavallaan sellaisen sarjan kuuluvassa leffassa, mikä ei ole tunnettu yhtään tommosesta. Niinku, se oli musta niinku jännä kontrasti, ja mä en edelleenkaan ole ihan varma, että niinku, onko se, sopiiko se niinku, vai ei. Mutta joka tapauksessa yksittäisenä leffana mun mielestä hyvä. Uncle Nightmares ei ole nähnyt yhtään Omen-elokuvaa. Kyllä kannattaa ainakin 1 katsoa, ja kyllä mä tätä First Omeniakin sitten suosittelen. Hiljaisuuden ääni sanoi, että sait nyt myytyä tämän mulle lopullisesti. Toivottavasti ei mene odotukset ihan totaalisen kattoon, mutta mä kyllä tykkäsin tästä kovasti. First Omenin loppu vähän lässähti, mutta ei pahasti. No siis nimenomaan, tätä mieltä mä oon kanssa asiasta. Mutta ehkä tällaisissa pienissä kauhutunnelmissa voidaan First Omenista sitten jatkaa. Mutta meillä on taas kirpparilöydöillä tosta. Tässä on pari leffaa, mitkä tosiaan haluan sen muistuttaa, että seuraava tämmönen vuosikymmen kauhulive, mitä mä tässä suunnittelen.
En lupaa aikataulua, koska mä haluan katsoa siihen paljon leffoja. Mutta se tulee käsittelemään vuosikymmentä 1990-1999. Ja pari tuommoista kirppislöytyä, mitä tässä nyt sitten tuli kateltua. Tän on tainnut jossain unboxauksessa tässä lähiaikoina aiemminkin sanonut, mutta katteli House on Haunted Hillin remakein. Ei nyt mikään. Tästä voidaan ehkä nopea mainita silloin sitten Ysärikauhussakin, mutta tää nyt ei tule olemaan mun mikään semmonen valinta kauhean edustavaksi tekeleeksi aikakaudelta, ainakaan laatunsa puolesta. Mutta ihan tämmönen kiinnostava kuriositeetti yhdestä mun lemppari 50-lukulaisesta kauhuleffasta, eli House on Haunted Hillistä. Mutta jotenkin tämmönen vähän liian itsetietoisen, jopa vähän semmonen Scream-vaikute tuli mulle tästä huonolla tapaa vähän läpi. Ja ehkä toi kansikuvakin vähän semmoista sen tyylistä henkiä. Hauskin juttu mun mielestä tässä oli se, että tässä oli toi Geoffrey Rush oli maskeerattu tolle, että sillä on noin tommoset kynäviikset ja sitten näyttää siinä vähän Vincent Priceilta tässä näin, mutta loppujen lopuksi aika unohdettava leffa mun mielestä. Tietysti voi mainita näyttelijöistä myös Geoffrey Rushin lisäksi Famke Janssen on aina mun mielestä jotenkin tosi hot muija, niin tässä se on sitä edelleen, että Paskahanska sanoi, että toi House on Haunted Hill Ysäri-versio on mulle nostalgia-osastoa. Joo, siis kyllä tää ehkä olisi just tän olisi kattonut nuorempana, mutta tää oli sitä jännää semmoista aaltoa, mikä siinä Ysärin lopussa tuli, että tuli jostain syystä näitä remakeja paljon niin kuin 50- ja 60-luvun taitteen leffoista. Tuli oikeastaan siinä Millenniumin taitteessa. Tuli House on Haunted Hill, sitten tuli toi The Haunting, sitten tuli Psycho-remake, sitten tuli 13 Ghosts ja jotenkin tällaisia, okei, Psycho nyt on vielä ihan tällainen tosi establishoitu niin kuin klassikko, mutta nämä kaikki muut on vähän tällaisia ehkä niin kuin just William Castle-leffat, vähän tämmöisiä ehkä kulttileffoja, mutta ei ehkä semmoisia niin kuin tosi vankan suosioita saaneita. Ja jännä, että niille tehtiin tämmöinen kuitenkin niin kuin tavallaan ihan mainstream-studion remake. Ja se Carnival of Soulsistakin tehtiin siihen aikaan remake ja kaikkea tämmöistä. Se on erikoinen ilmiö, että miksi just silloin, mutta en osaa sanoa. Seikä sanoo, että tulee Haunted Hill on myös jatko. Ajaa, mä en edes tiennytkään. Hiljaisuuden ääni sanoo, että jonkun teorian mukaan noin nostalgia-jutut menee 30 vuoden sykleissä. Nykyään ne varmaan menee vielä nopeammin. Kun jos miettii, että jostain Cabin Feveristä on tehty myös remake, niin kuin tyyli jo joku 5 vuotta sitten. No se oli kyllä niin kuin ennätysmäärä aikaisin, mutta kuitenkin. Uncle Nightmares sanoo, että pahuuden kartanon tyylisiä elokuvia tuli aika paljon samanlaisia. Lisätään vaan se Dead ja Hound tai pahuuden ja niin edelleen. George Romero. Okay. Living and the Dead tehtiin myöhemmin jatkoosa. Joo. No mutta tää nyt tuli katsottua, kuriositeetti. Sitten ehkä astetta parempi saman aikakauden leffa, mikä tavallaan ihan positiivinen yllätys. Stir of Echoes. Henkien vankina. Check this. Kevin Bacon esittää tämmöistä kusipäistä douchebag-äijää. Ja se on vähän semmoinen aika ärsyttävä äijä niin kuin kaikille. Se on niin kuin, aina vähän vittuilemassa ja semmoinen niin kuin, vähän ikävä oloinen jätkä, mutta se luulee, että se on jotenkin semmoinen tosi karismaattinen kundi ja näin. Ja se on sitten kerran yhdessä kotibileissä ja joku tyyppi sanoo, että hei, voinko mä hypnotisoida sut? Ja se ajattelee, että tää on tämmöinen niin kuin haaste, että okei, että niin kuin, tässä testataan, että onko mä kova jätkä vai ei tai jotain. Ja sitten se suostuu siihen, mutta se kun se hypnotisoidaan, niin sille avautuu päässä joku portti johonkin tämmöiseen niin kuin, vähän niin kuin toiseen maailmaan. Äitinä vie mua johonkin toiseen maailmaan. Niin kuin yksi tämmöinen repliikki mun lapsuudesta yksi tyyppi kerran sanoi. Mutta tuli vaan outo flashback, mutta sitten aukeaa tämmöinen vähän niin kuin unet ja todellisuus alkaa sekoittua. Ja tällaiseksi niin kuin valtavirran kauhuelokuvaksi tämä tekee mun mielestä aika hyvinkin sen. Tästä mennään tämmöisen kuolema ja elämä ja todellisuuden ja unen rajapinnassa. Ja loppujen lopuksi yllättävänkin kunnianhimoinen leffa tässä tavassa, mitä se lähtee sitten tekemään. Oliko tossa joku muuta, mikäs mulla oli mielessä?
Mutta ehkä mä olisin kaivannut tästä vielä asteen enemmän semmoista tyylittelyä, mutta mun mielestä tässä on aika creepyä juttuja ja osittain aika hyvä tunnelma, että en mä nyt tätä ihan miksikään lajinsa klassikoksi lähtisi tituleeraamaan, mutta ehkä semmoisen inasen aliarvostetuksi aikansa tuotteeksi. Paskanska sanoi, että Stir of Echoes kolahti ekalla kattelulla aika kovasti. No. Kevinin pekoni, ui. Ari Järvinen sanoi, että Sphere of Echoes ei näkökuvia. No ei tää hassumpi niin kuin lajissaan mun mielestä ole. Ja varsinkin tähän aikaansa nähden vuonna 1999, kun ei nyt ehkä mitenkään ihan hirveätä liutaa semmosia tosi tiukkoja kauhuleffoja tullut. Niin 99 on tää leffa tullut tää näin. Hiljaisuuden ääni sanoi, että kansi on hämärästi tuttu. En kyllä usko, että on kattonut. Paskanska sanoi, että toi jäi Sixth Sensen jalkoihin pahasti ilmestymisvuonna. Joo, temaattisesti vähän samankaltainen leffa kuin Sixth Sense. Pitäisi varmaan Kuudesaistikin itse uusia tuossa ysärikauhuprojektia varten, mutta tälleen lonkalta tämmönen vahva veikkaus, mun mielestä tää on ehkä snadisti paremmin kestänyt aikaa kuin toi Kuudesaisti. 99 on tehty tää näin, joo. Sitten en tiedä missä mielenhäiriössä taisi olla just tää sama kierrätyskeskusreissu, mutta tulipahan nyt hommattua tällainen leffa kuin The Unborn. Näyttää tosi paskalta, mutta maksoi 80 senttiä, kun sain opiskelija-ale vielä. Niin mutta tässä myi se, että tässä oli Manaus-juttu, missä on sitten Gary Oldman pääosassa ja sivurooleissa myös näyttelee sikahyvän näköinen musta muija Megan Good ja sitten nähdään myös James Remar ja Idris Elba tässä. Ja tää on Manaus-juttu ja Gary Oldman on Manaus-pappi äijä tässä näin. No huonoina puolena on se, että tää on Michael Bayn tuottama elokuva ja written and directed by David S. Goyer, joka on todennäköisesti paskuuden tae. Mutta David S. Goyer on siinä mielessä ihan kiinnostava tekijä, että se kaveri on mennyt kyllä niinku tosi laajan spektrin siinä, mitä se on tehnyt. Että se on aloittanut jonkun tyyli kickboxerin ja mitähän se teki, tai oikohan se jotain Puppet Masterin jatko-osien käsikirjoituksia. Kickboxerin jatko-osan ja Puppet Masterin jatko-osia käsikirjoitti. Ja sitten varmaan se uran huippukohta on se, että se on ollut tekemässä Nolanin kanssa Batman Begins ja Dark Knightin kässäreitä. Ja kaikkea siltä väliltä, mutta suuri osa, mihin tätä kaveri on sitten kuitenkin ehkä koskenut, on tämmöistä aika paskaa, mutta jännä, siis mä en mun mielestä ollut ikinä kuullutkaan tällaisesta leffasta kuin Unborn. Niin kuin ainakaan tämmönen vuoden 2008 Unborn, mutta. JK sanoi, että itellä kanssa toi Unborn pitkä, kun on kattonut. Okei. No, tää ei välttämättä ole ehkä kaikille kauhean tuttu, koska musta tuntuu, että mäkin kuulin tästä leffasta siellä kierrätyskeskuksessa ekaa kertaa. Ja esimerkiksi siinä mun 2000-luvun vuosikymmen kauhujutuissa niin ei tätä edes mainittu, koska ei tää niinku sanonut mulle varmaan silloin yhtään mitään. No siinä oli pari tommoista kauhupätkää, Pahuuden kartano, Stir of Echoes ja Unborn. Sitten tuossa on ehkä vähän tommoista action-painotteisempaa kamaa, edelleen kierrätyskeskusjuttuja, Nicolas Cage-leffa, Tokarev. Tämmönen kostoleffa, aika geneerinen Nicolas Cage nykypäivä leffa, mutta tässä on tämmönen Nicolas Cage, entinen mafia hitman vai mikä tää on, ja sitten se tytär on, mikä se oli, Venäjän mafia kidnappaa sen tyttären ja se lähtee sitten kostaa. Tässä niinku pähkinäkuoressa juoni. Ei mitään kauhean ihmeellisistä, visuaalisesti tosi ruma leffa, tämmönen kuuluu sarjaamme harmaat Nicolas Cage-leffat. Kattelin siis tän näin ja ei nyt erityisen mieleenpainova oikein millään sektorilla, mutta Danny Glover näyttelee leffassa myös sivuroolissa. Mutta jos osaa asettaa tämän siihen oman Cage-elokuvien karsinaan, niin voin sanoa, että on tosi paljon paskempiakin leffoja Nicolas Cage tehnyt. Ja kyllä tässä vähän saadaan myös sitä kuuluisaa sekoilua ja sen sellaista. Ja pari kertaa ihan ok action-juttuja ja näin, mutta joo. Juhani Mäki aina oli sanonut, että Unborn on hyllyssä kans, mutta katsomatta.
Uncle Nightmare sanoo, että mitkä on Santerin kalliit harvinaisuudet ja onko keräily Suomi-julkaisuita? Ei nyt ainakaan tule mieleen mitenkään. Se on mulla varmaan jotain, millä joku haluaisi jotain arvoa pistää, mutta ehkä nyt lonkalta sanotaan, että mulla löytyy Death Wish 2, toi leikkaamaton Suomi DVD, mutta se on niin kuin about se harvinaisuuden taso, missä mun kohdalla operoidaan, että ei mitään sen kummempaa hienouksia ehkä. Tänään kuulemme Kagen Snake Eyes subilta. Se on ihan jees leffa mun mielestä. Paskahanska sanoi, että Tokarevo oli vähän meh. Niin. Mä en odottanut täältä yhtään mitään, eli mä sanoisin, että tää jopa ihan... No ei tää oikeastaan voisi sanoa positiivinen yllätys. Tää nyt oli tällainen ihan perus. Toki ihan viihdyttävä toi on. Sellaista krapulaviihdettä. Nimenomaan. Sille tietää mitä saa ja se ei anna hirveästi, mutta ei se ehkä hirveästi petäkään. Sitten elokuva, minkä näkemisestä on hirveän pitkä aika, mutta tosiaan noita westerniprojektia on silleen kyselty sen perään. Tämähän tulisi mun westerniprojektin joskus kuuna päivänä tulee sitten se vikajakso, missä käsitellään amerikkalaisia westerneja vuodesta 1981 eteenpäin. Niin siihenhän tämä kuuluisi. Kello 15.10 lähtö jumaan. Ja tämähän oli toi Russell Crowe ja Christian Bale tässä leffassa. Tämähän perustuu siihen 50-lukulaiseen westerniin, saman nimiseen. Jota en ole ikinä nähnyt, mutta olen nähnyt sitten tämän joskus, mutta ei jäänyt hirveästi juuri mitään mieleen. Tässä on tämä James Mangold ohjaajana, joka on muistaakseni, oliko se Copland ohjannut. Ja sitten on tullut vähän semmoinen hired gun ohjaaja Hollywoodissa, semmoinen perushyviä juttuja. Ja esimerkiksi Spielbergihan sille antoi siunauksen tähän uusimpaa Indiana Jonesia, jota en ole kyllä nähnyt, mutta joo. Paskahanska sanoi, että 15.10 jumaan kehutaan aina, mutta jätti silleen puolittain kylmäksi. Siis ihan hyvä pätkä, mutta ei mitään tajunnan räjäyttävää. Siis jotkut tällaiset mielikuvat mullakin on, mutta pitää kyllä uusia sitten kun tämän aika on siinä westerniprojektissa. Hynde sanoi, että oikein mainio hitaamman puoleinen westerni. Uncle Nightmare sanoi, että kuinka paljon sulla on westerniä. Itse olen alkanut ihan urakalla keräämään myös vanhempaa tuotantoa. John Wayne on vielä kanssa katsomatta. Mulla on tossa semmoinen vajaa hyllyrivi westerniä. Ehkä karkeasti, ehkä joku päälle 40 titteliä. Ei ehkä ihan 50. Sinänsä aika vaatimaton westernikokoelma. Paskahanska sanoi, että mun mielestä se Mangoldin Wolverine-leffakin on aika plää ja hohoja, vaikka sitä ylistettiin ihan taivaisin. Joo, mä kävin sen katsoa teatterissa aikanaan. Ei ihan hirveästi vakuuttanut silloin. Silloin mulla oli sellainen fiilis, että nämä X-Menit menee kyllä tosi paskaan suuntaan. Juhani Mäki aina oli sanonut, että Jumaa löytyy useita formaatteja, on DVD- ja VHS-versio. Onko tästä muka VHS, koska tämähän on tullut 2007, eikö mun mielestä 2005 vähän niin kuin VHS ja toi sarjatuotanto käytännössä lopetettu. Voin olla väärässä, mutta siis mulla on sellainen mielikuva, että ei olisi ehkä tehty, mutta joo. Sitten pari leffaa tosta tuli sitten Kirppikseltä napattua. Oikeastaan ensimmäisenä tuli otettua Sin City, A Dame to Kill For. Tääkin oli tosi halvalla ja luulin, että mulla oli kotona se ykkönen, josta pidän kovasti, mutta sitten huomasin kotona, että ei ollutkaan ja jollain toisella kirppisreissulla ajattelin, että no otetaan nyt sitten alkuperäinen Sin City sitten kanssa. En nyt ole kumpaakaan katsonut tästä tuoreeltaan, mutta kummatkin on nähnyt tämän ykkösen useammankin kerran. Mutta ehkä voisin tuosta kakkosesta sen verran mainita tähän alkuun, että tämähän on semmoinen leffa, mikä oikeastaan tosi paljon huonoa palautetta sai silloin, kun tämä tuli. Täytyy kyllä myöntää, että tämä elokuvan toi ajoitus oli pikkasen pielessä. Tässä oli siis sellainen, tämä olisi todennäköisesti toiminut silleen, että tämä olisi tullut 2-3 vuotta alkuperäisen Sin Cityn jälkeen, mutta tämähän tuli vasta 2014, toisin kuin ensimmäinen Sin City tuli jo 2005. Ajoitus oli vähän huono, ei varmaan saanut hirveästi katsojia, ja sitten ehkä tällainen tietynlainen estetiikka, mikä tähän yhdistetään, niin varmaan tuntui ehkä 2014 tosi passee.
ja sellaiselta vanhentuneelta. Mutta sitten toisaalta mulle Sin City-sarjakuvat oli silloin joskus teini-ikäisenä aika isokin juttu. Ja mun mielestä se on, mä dikkaan tässä kakkosessa siitä, että se on tosi linjassa sen kanssa, mitä tää ykkönen. Ja nämä kummatkin visuaalisesti tosi uskollisia niille sarjakuville, siihen tyylille. Ja musta se oli jotenkin hyvä, että nämä on niinku tyylillisesti tosi yhteneväisiä leffoja. Ehkä semmoset, ei tää nyt ehkä ihan niin hyvä ole kuin toi ykkönen, mutta mun mielestä oli siistiä nähdä kuitenkin, että tässä on näitä muutamia tarinoita, mitä on lukenut sieltä sarjakuvien sivuilta ja niitä näkee sitten vähän ruudulla. Edelleen mua kyllä harmittaa, että sitä hyvin pientä tarinaa, missä Marv, eli se Mickey Rourke-hahmo, mikä on sarjakuvissa se tarina, kun se menee sinne jouluaattona. Se on niin melkein mykkä se koko sarjakuva. Se on ehkä joku 10 sivua pitkä, missä se menee jouluaattona vankilaan ja sitten sieltä se pelastaa semmoisen pikkutytön jostain sellistä. Mä en muista, oliko joku hyväksikäyttäjä siellä sitten sitä piti vankina tai muuta ja se tappaa kaikki siinä matkalla sinne ja sitten se hakee sen pikkutytön ja sitten se sarjakuvan viimeinen ruutu, että ne kävelee niinku sellainen white shotti niinku niiden takaa, kun ne kävelee ja sitten se pitää sitä kädestäkin ja sanoo, että hyvää joulua. Niin sen mä olisin halunnut hirveästi, että se olisi tehty tähän Dame to Kill Foriin, mutta sitä nyt ei ole koskaan filmattu sitten. Mutta siis mun mielestä turhan paljon paskaa osakseen saanut jatko-osa, mikä on mun mielestä uskollinen tälle ja uskollinen sarjakuvalle. Ja näin, mä oon tosi iloinen, että tää tehtiin lopulta. Ja tää jossain kohti tuntui tää ykkönen vähän semmoiset, että ei kyllä millään jaksaisi katsoa, mutta tää on toisaalta, heti kun tätä miettii, niin nää olisi kyllä kiva taas uusia jossain. Tässä melkein joskus joku projekti keksiä, mihin nämä voisi sopia sitten hyvin. Vaikka joku sarjakuva filmatisointi, mutta ei Marvel-paskaa, niin semmoinen voisi olla hyvä. Paskahanska sanoi, että Sin City sarjiksenakin erinomainen, ehdottomasti. Uncle Nightmares sanoi, että eka Sin City oli kyllä parempi, tuo jatko-osa ei ollut huono, mutta ei kyllä paraskaan. Hiljaisuuden ääni nähnyt Sin City viimeksi yli 2006. Sami Elman sanoi, että Eva Green on tässä leffassa ja vetääkin hyvän roolin mun mielestä tässä kakkosessa. Ekassa elokuvassa kohtaus, missä muikkeli tanssii aika mehukkaasti. Shakira? Ei, se oli Jessica Alba. Ari Järvinen sanoi, että kakkos Sin City joskus nähnyt, ei löydy kokoelmista, ykkönen kyllä. Peter Saari sanoi, että itselle löytyy toi kakkososa 3D, tarvitsisi varmaan katsoa joskus. Joo, mä ehkä asetun tässä ihan tietoisesti vähän tämmöiseksi vastarannan kiiskiksi ja annan vähän tunnustusta tälle kakkoselle, sellaista mitä mun mielestä se ei ole ehkä. No, mun mielestä se olisi ansainnut vähän paremman maineen kuin sen kaiken loan, mitä se sitten sai ja näin. Mutta mä uskon, että se pohjautuu paljon siihen, että se ajoitus oli vaan vähän pielessä. Se olisi pitänyt tehdä aiemmin, mutta mä oon iloinen, että se tehtiin joka tapauksessa. Kimmo Vaintola ei ole nähnyt ollenkaan tuota Sin City-sarjaa. No kyllä mä ainakin tykkään näistä kyllä. Ei mitään suursuosikeita, mutta hyviä kuitenkin. Niin ja tosiaan, heittäkää, jos et ole tilannut kanavaa, niin tilatkaa kanavaa ja heittäkää tykkäystä videolle. Ja nykyään myös meikäläisen live-lähetyksessä onnistuu superchatin laittaminen, että jos siltä tuntuu ja haluaa tukea rahallisesti tätä meikäläisen meininkiä, niin se on aina tervetullutta ja hyvin nöyrästi sellaiset otan vastaan, jos joltain siltä tuntuu tehdä. Hydde sanoi, että luulin pitkään, että Eva Green on britti, mutta onkin ranskalainen. En muuten mäkään tiennyt, että se on ranskalainen. Nimi on kyllä ainakin, kuulostaa ihan anglo-amerikkalaiselta tai anglo-tämmöiseltä saksiselta. Joo. Sitten pari tämmöistä gettoleffaa sitten. Vähän erilaisia, mutta löytyi Kirppikseltä. Eka näytti kansikuva tosi paskalta. Back in the day. Ja niin kuin, mitä tää tarkoittaa? Back in the day. Sitten tässä on tosi lame suomalainen tagline. Joskus on tehtävä valinta. Silleen, okei. Okay. Reggie Cooper ja Rule on onnistunut kääntämään selkänsä väkivallalle, rikoksille ja huumeille ja viettää täysin kunniallista elämää, kunnes raaka murha sekoittaa pakan ja entiset kaverit ilmaantuvat taas kuvioihin. Hiljattain vankilasta vapautunut J-Bone on muuten sika hyvä nimi.
Ving Rhames ei kaihda mitään, mutta Regin omatunto kolkuttaa, etenkin kun hän sattuu olemaan rakastunut uhrin tyttäreen. Edessä on väistämätön valinta. Okei. Joo. Ving Rhames, niin kuin tuollakin heti hehkutetaan. Ving Rhames, eli Marcellus Wallace, niin aina ihan laadun tai niin kuin näyttelijänä. Mun mielestä se on kans ihan tosi aliarvostettu näyttelijä, joka ei ole ikinä saanut semmoista, niin kuin, se on just semmoinen hyvä semmoinen tough guy näyttelijä mun mielestä, niin kuin, tälle voisi sanoa nykypäivän, ehkä pari viime vuosikymmenen leffoissa. Mut hei, Ja Rule on tosi lame räppäri, en tykkää yhtään sen musasta ja jotenkin hahmona jotenkin ehkä vähän luotaan työntävä, mutta check this, mitä täällä lukee, kun tänne tosi pienellä printattuun tonne kattoa, niin ketäs täältä löytyy? Tää oli ostopäätös. No täällä löytyy ensinnäkin Tatjana Ali, joka on se Bel-Airin prinssin pikkubimmi, joka on tietysti tässä kasvanut jo aikuiseksi. Sitten tässä on toi Tia Carrere. Oi. Tia Carrere löytyy leffasta. Ja sitten täällä on Giancarlo Esposito, eli se oli se äijä Gus Fringe tuosta Breaking Badista. Musta se on aina ollut hyvä näyttelijä. Sitten Joe Mortonkin löytyy täältä, eli toi Terminaattorin mikä sen nimi oli? Oliko se Miles Dyson vai mikä se oli sen Google, sen tyyppisen yhtiön äijä. Ja sitten kirsikkana kakun päälle sivuosista löytyy myös Pam Grier, eli oi. En ole vielä kattanut kyllä Back in the Dayta, mutta kyllä. Ving Rhames on aina ostopäätös, joo kyllä. Ja Ari Järvinenkin sanoo, että Ving on äijä. Se on ehkä lemppari Ving Rhames kohtaus on kyllä Pulp Fictionissa, kun se Bruce Willis on tullut pelastaa sen sieltä kellarista ja sanoo, että are we cool? Sitten Ving Rhames sanoo, we're pretty fucking far away from being cool. Ja sitten se alkaa se litania, mitä se aikoo tehdä niille raiskaajäijille. Sitten tuo pari narkkaria puhalluslampuja pihtien kanssa tänne kiduttaa. Ja näillä tulee olemaan helvetin pitkä niiden viimeiset tunnit elämästä. Ja se on mun lempari Ving Rhames hetki. Joo. Mutta Back in the Day, enpä tästä tiedä sen kummemmin, mutta jotenkin semmoinen varovaisen positiiviset odotukset. Mä kun tykkään tommosista gettoleffoista. Ja toinen oikeasti, tää oli aika löytö. Leffa, mitä ei tietääkseni ole Suomessa varmaan julkaistu, mutta 3 euroa oli sitten jollain kirppiksellä tämä Cutthroat City, directed by RZA. Ja tässä on myös näyttelee, RZA on siis Wu-Tang Clanin tää pääjehu, joka on tehnyt suhteellisen onnistuneen siirtymän myös elokuvan tekijäksi. Ja tässä sitten näyttelee tuosta aiemmin mainitusta Teräskehästä sitten toinen tää kova kaveri Wesley Snipes on tässä vähän tommonen ehkä harmaantuneempana ja myös Ethan Hawke ja no sitten en mä noita muita tyyppejä tunnistakaan ketä siinä on, mutta täällä lukee, että Cutthroat City is a film noir for the graffiti and graphic novel age. When 4 friends returned to New Orleans' lower Ninth Ward after Hurricane Katrina, they found their home decimated and prospects for work swept away. Turning to a local gangster for employment, the crew is hired to pull off a daring casino heist right in the heart of the city. Tulee vähän mieleen toi Dead Presidents ihan pikkasen tästä kuvauksesta. Jotenkin, mä kattelin tästä trailerin, näytti jotenkin tosi siistiltä tää New Orleans ja tämmönen ghetto-estetiikka ja muu ja kaikki tämmönen näin. Niin mulla ainakin jäi. Onkohan muuten tehnyt toi RZA tähän musiikit, koska mä oon tosi iso Wu-Tang Clan fani. No ei oikeastaan ole. Täällä on music by Danny Harrison ja Paul Hicks. Danny Harrisonhan on George Harrisonin poika, joka on tehnyt myös yhteistyötä Wu-Tang Clanin kanssa. Että, joo. Paskahanska sanoi, että Dead Presidents on ihan hemmetin kunkkufilmi. Uncle Nightmareskin sanoi, että ui, Wesley Snipes. Mut joo, eipä tästä sen enempää. Mä muistan, kun tää tuli, oliko tää 2019, kun tää tuli, niin mä oli jo jotenkin odotin, että mä arvelin, että ei tää Suomeen tule levitykseen, mutta onneksi tää löytyi kirppareilta tämmönen britti-DVD.
Sitten, ennen kuin mennään noihin Night Visionsin leffakirpparilta, mistä tuli vähän ehkä tommosia vähemmän bulkki julkaisuja, niin käsitellään kohta pari kurasiigalia, mutta sitä ennen Lilin kysymykseen vastaan, että kun kysyt, että onko toi Region 1 eikä suomitekstei. Ei, tää on Region 2, tää on brittiläinen julkaisu. Ja tää ei ole suomitekstejä, mutta englanti noille hard of hearing tyypeille. Mä yleensä käytän niitä tekstejä sitten siinä. Mutta sitten 3 kurasiigaliakin sitten löytyi Kirpputoreilta. 2 näistä on näkemättömiä ja ensimmäinen niistä näkemättömistä on Attack Force. Tää oli, kaikki nämä kurasiigalit kyllä lähtee mulla ehdottomasti hyllyyn. Mä vähän jopa keräilen näitä. Nämä on välillä ihan tosi viihdyttäviä tässä omassa käppäisyydessä ja välillä nämä on niin aivan täyttä tervajuontia näiden kattelu. Enpä tiedä Attack Forcesta mitään, paitsi kansikuva on jokseenkin huvittava, että tuossa on aika selkeästi Seagalin naama photoshopattu jonkun toisen äijän kehoon. Murhattu iskujoukko, armeijan salainen operaatio, kosto on leffan tagline. Marshall Lawsonin Steven Seagal menetettyä iskujoukkonsa kylmäverisessä hyökkäyksessä. Hän päättää ottaa itse selvää raakoja murhia harsaavasta epäilyttävästä valheiden verkosta. Pian Lawson paljastaa armeijan peiteoperaation, CTX Majesticin, joka on niin salainen, että Lawson päätyy armeijan tappolistalle salaisuuden paljastumisvaaran vuoksi. Kostonhimonsa ajama Lawson ryhtyy armottomaan taistoon huumekauppaoperaatiota vastaan, jota ilmeisesti rahoitetaan salaa armeijan sisältä. Eli tässä on siis tätä Seagalin yksi näistä lempparijutuista on tämmöiset salaliittojutut, mistä tietysti vain itse Steven Seagal on tietoinen. Joo, totta kai. Tää lukee Seagalin suurin taistelu tähän mennessä. Joo, sure. Mutta nämä on jotenkin jäänyt sen jälkeen, kun toi Videospace Seagal syksy niin tuli, niin mä oon jotenkin, nämä on niin ihan loputtoman kiehtova suo. Mun mielestä etenkin nämä loppukauden Seagal-jutut. Mitä vittua on mietitty näissä? Sami Elomaa sanoi, että et taida Videospacein varoitusta ottaa vakavasti noista Seagalin leffoista. No, kyllä se varoitus on noteerattu, mutta kyllä mä näitä silti katon. Uncle Nightmare sanoi, että Van Damme ehkä enemmän oma suosikki. Joo, kyllä mäkin Van Dammen Seagalin ylle laitan, mutta toisaalta Seagalin ensimmäiset joku 5 elokuvaa on kyllä huomattavasti, miten mä sanoisin, siinä on niinku kovempi semmonen suma tosi tiukkoja leffoja kuin ehkä Van Dammella, koska koko uralla olisi tullut niin kovaa semmoista tiettyä kultakautta. Van Damme teki jopa silloin Primissaan mun mielestä välillä aika heikkojakin leffoja. Että Paskahanska sanoi, että mulla oli tarkoitus jossain kohtaa, että katon kaikki Seagalit. Ei pystynyt. Totesin jossain kohtaa niitä 2000-luvun teoksia kahlatessa, että ei tähän ole järkeä tuhlata enää minuuttiakaan. Fair enough, mä kyllä ymmärrän. Mutta mä pidän niistä aina semmoisen terveen tauon aina yhdestä ja sitten pitää olla se vähintään pari kuukautta, että uutta uskaltaa. Ellei ole tullut joku tosi hyvä menestys, kuten esimerkiksi Kill Switch, joka on mun mielestä ihan sikahauska. Kill Switch löytyy siis hyllystä, se on siis tää. Tää on mun mielestä yksi hauskimmista siis näistä kurasiigaleista. Hiljaisuuden ääni sanoo, että kiinnostaisi vähän se Seagalin kirjoittama kirja, jossa kertoo totuuden Deep Stateista ja muusta vastaavasta. Joo, tää kyllä pitäisi itsekin lukea, jos vaan joskus tulee. The Way of the Shadow Wolves on näköjään kirjan nimi. Lupaavan kuulona. Hyndä sanoi, että joo, mieluummin katselee vaan Seagal-syksyjaksot, niin säästää aikaa ja mielenterveyttä. Toikin on ihan hyvä neuvo ottaa vaariksi. Kimmo Vaintola on nähnyt jotain Seagal-leffoja ja myös jotain Van Damme-leffoja kanssa. Ollaan siinä sitten samiksia. Uncle Nightmaresin suosikit on Niko ja Kaappaus merellä. Mulla on varmaan Kaappaus merellä ja Katujen laki.
Hiljaisuuden ääni korjaa, että The Way of the Shadow Wolves, The Deep State and the Hijacking of America. Joo. Paskahanska sanoi, että joo, sieltä Seagalin alkupäässä on törkeän kovia pätkiä. On Deadly Ground vielä, sitten ihan huikea kalkkuna siihen perään ja Fire Down Below, ihan ok. Sitten mentiin mettään niin, että rytinä kävi. Aika hyvin kiteytetty kyllä toi, on samaa mieltä. No sitten toinen vielä, mitä en ole nähnyt ennestään, Foreigner. Tästä on aika, mun mielestä Seagal syksyssäkin tää lytättiin jopa poikkeuksellisen julmasti tää Foreigner sitten, mutta no, täällä on taas poliittiset intressit, korruptioon liittyvä murha ja lauma armottomia gangstereita. Freelance-agentti John Coldilla on paljon mietittävää hänen suostuessaan kuljettamaan salaperäisen paketin Ranskasta Saksaan. Joo, okei. Steven Seagal palaa lyijypitoisen toiminnan keskipisteeseen tässä kansainvälisessä action-thrillerissä, joka pitää katsojan rautapihdeissään loppusuoralle asti. Sure. Täällä on hyvä kyllä tää, taas tagline. If they think they can stop him, they're dead wrong. Don't interrupt my friend, he's dead tired. Joo, Sami Elmaa muistaa kans, että taisi olla Ville vihatuin Seagal. Joo, mä muistelisin kans ihan samaa, että Uncle Nightmare sanoi, että Foreigner kans niin kuva lässätty. Mitä tarkoittaa kuva lässätty? Paskahanska sanoi, että on Deadly Ground sellainen ultraviihdyttävä vanity-projekti, kalkkunapommi. Mä rakastan sitä. Se on tosi hyvä munkin mielestä, tai äärimmäisen viihdyttävä. Naftali HC sanoi, että mä en siedä Seagalia. Ainut leffa, minkä voin katsoa, on Kaappaus merellä. Senkin vaan, kun on lapsena sen nähnyt ja siitä ei ole nostalgiset fiilikset. Ymmärrän tonkin. Ja siis nimenomaan siis tossa, kun mä laitoin sitä äänestystä näistä toimintahylly, että katsoinko mä tää ensin, haluatteko, että mä katson tämän huoltoasema action homman vai sitten tää Aasia Schwarzenegger Stallone-osasto vai sitten tuon pohjimman, missä on Ysäri actionia 2000-lukua. Seagalia ja Van Dammea ja Bondit. Niin mun mielestä siinä äänestyksessä toi Seagal-homma sai ylivoimaisesti vähitä ääniä. Mun mielestä itse asiassa toi Alterstream Media Henkkakin taisi kommentoida sinne, että toi Seagal on niin luotaan työntävä hahmo, että sitä ei kyllä pysty millään äänestämään. Ja siis mä kyllä kans tajuu sen tavallaan siinä, että vaikka itsekin näitä Seagaleita tulee silleen suhteellisen kämpillä ja semmosella. Niin mä katselen näitä silleen, että mä oikeastaan vähän niin kuin nauran tälle äijälle. Se on mun mielestä se mindsetti. Mutta sitten mä toisaalta ymmärrän sen, että ymmärrän tosi hyvin, että tää voi olla niin luotaan työntävä tyyppi, koska tällähän on niitä raiskaussyytöksiä varmaan 50, on nämä yhteydet Putiniin, kaikki tämmöinen venäjämielisyys ja siis mitä muuta. Sitä lista vaan niin kuin goes on and on, niin kuin kaikkea, kuinka kusipäinen jätkä vaan voi olla. Mutta ehkä noin mun mainitsemat esimerkit on ne niin pahimmat, mitä voisi nostaa siitä. Ja mä ymmärrän, että tavallaan tollasen hahmon kattominen edes tavallaan huumorimielellä, että tekee pilaa siitä, ei ole ehkä se juttu tai kauhean cool homma monien mielestä, mutta niin, sen nyt halusin vaan sanoa tosta. JG sanoi, että aina Seagal on CIA-agentti tässä 2000-luvun filmeissä. Seagal on se pahempi versio, raaempi Bond-versio, jossa ei lasketa Casino Royaleja. Mitä? Niin joo, niin noita agenttijuttuja, joo. Lässätty, pilattu, tuhottu ja photoshopattu. Niin, photoshopattu. Okei, joo. Sitten vielä kolmas, viimeinen Kura Seagali. Piti nyt homma takas hyllyyn, Exit Wounds. Tämä ei ole kauhean hyvä, mutta mä en tiedä miksi mä oon nähnyt tämän leffan ainakin 2 kertaa, ellei jopa 3 kertaa. Tämä on kierrolla tapaa viihdyttävä leffa ja tämän aina vähän niin kuin haluaisin, että tämä lähtisi hyllystä pois, mutta tämä on nyt taisi toista kertaa löytää sitten kuitenkin tiensä takaisin. Ja nyt kun on nämä Kura Seagalit tuossa kokoelma, niin kyllähän tämä sinne sitten kanssa kuuluu. Ei nyt ehkä Exit Woundsista sen enempää. Sitten voitaisiin mennä noihin Hiljaisuuden sanoo, että mä oon jostain syystä nähnyt Exit Woundsia ainakin 3 kertaa. Joo.
Siinä on kyllä siinä jotain on. Siinä on ainakin ihan hyvä kästi, jos ei muuta. Ja Uncle Nightmaresin mielestä Exit Wounds on kova. Sitten mennään tuommoiseen 7 leffasettiin, mikä tuolta Night Visionsin leffakirppikseltä siellä siis kävin. Ja siellä oli aika hyvät pöydät, notku, kaikenlaista herkkua, mutta itsellä oli semmoinen aika tiukasti rajattu budjetti, mitä aion käyttää sinä päivänä, niin sen mukana sitten mentiin. Oikohan mulla ehkä joku 45 €, mitä mä annoin itselleni lupaa siinä sitten käyttää. Niin about sen verran sitten käytin niihin sitten fyrkkaa. Matti sanoi, että nyt vasta tuli live. Joko oot käynyt katsoa Civil Waria? En ole vielä nähnyt Civil Waria, ja voi olla mahdollista, että en kerkeäkään teatterikierroksella, koska useimmat illat on itse duunissa, mutta leffa edelleen kyllä kiinnostaa. Elokuva herra kysyi, että onko nähnyt Roomeon kuoltava. En ole nähnyt sitä. Seagal sanoi, että Lili sanoi, että on se Seagal vaan kova. Dammella ja muilla aina vaikeuksia viimeisen pahiksen kanssa. Seagalilla ei. Joo, niin, nämä Night Visionsin kirpparilöydöt, eli ihan tosi kova leffa, kattelin tässä uudestaan. Tämähän kuuluisi sitten Westerni live-sarjassa oikeastaan uudestaan käsitellyksi tonne revisionistiset westernit osuuteen, eli 60-luvun puolivälistä 70-luvun loppuun olevia länkkäreitä. Mun yksi suosikki ehkä westerneistä ikinä, äärimmäisen aliarvostettu Hanny Calder, oli pakko saada Blu-rayna, vaikka onkin tämmönen aika karvalakki Scandi Blu-ray, mutta leffasta tykkään niin älyttömästi, että halusin tämän hyllyyn. Raquel Welch pääosassa elokuvassa, mikä voitaisiin myös laskea jossain määrin jopa Rape and Revenge-elokuvaksi, eli leffan alussa Ernest Borgnine ja porukka tällaisia kusipäitä tulee Raquel Welch ja sen miehen tonne ranchille, ja siellä sitten tappaa sen äijän, raiskaa Raquel Welchia, polttaa koko ranchia, lähtee paskasesti nauraa ja sieltä sitten menee, mutta Raquel Welch jää eloon ja sitten täynnä vihaa sitten törmää tämmöiseen Robert Culpin esittämään tämmöiseen gunslinger-äijään, niin niille sitten muodostuu sellainen sopimus, että tämä äijä opettelee sitä käyttää asetta ja omaksumaan tämmöisen niin kuin taistelun filosofian. Ja sitten lähtee hitaasti etenevä kostotarina, kun tämä muija menee sitten tämän jengin perään. Ja pienessä roolissa nähdään myös Christopher Lee tässä elokuvassa. Ja myös nähdään, jos joku täällä on flamenco-kitaramusiikin ystävä, niin siitä ehkä se kaikista kovin kitaristi ikinä, Paco de Lucia, soittelee siellä sitten akustista kitaraa sitten noita sellaisia sävelmiä ihan hienosti soittaakin. Se mikä on Honey Calderista kanssa se sanottava, miksi tää on niin sikahyvä leffa, mun mielestä tässä on semmoista tiettyä mystiikkaa ja eteerisyyttä, mitä länkkäreissä ei ainakaan joka länkkärissä tule vastaan. Ehkä lähin vertailukohta tälle mun mielestä on Clint Eastwoodin High Plains Drifter, eli suomeksi Ruoska. Eli tässä on vähän semmoista, niin kuin, ei voi sanoa kauhusävyjä, mutta tätä voi tulkita useammalla tavalla tavallaan, että onko tässä jotain vähän ehkä snadisti yliluonnollisia elementtejä joissain kohdissa. Mun mielestä tässä on esimerkiksi hahmo, johon kuolema kirjaimellisesti manifestoituu, ja se on tässä sitten messissä ainakin jonkin aikaa. Ja sitten tässä on myös lopputunnari, sellainen Bobby Hanna-niminen äijä laulaa sellaisen kappaleen kuin Life Never Easy, mistä mä jotenkin tykkäsin ihan tosi paljon. Tämä oli toka kerta, kun kattelin leffan. Pitää kyllä se sanoa, että toi elokuva ei kuitenkaan ihan täydellinen ole. Tässä on muutama sellainen kohtaus, mikä on semmoinen niin kuin tunnelmaltaan jotenkin tosi liian kevyt ja komediallinen, missä nämä Ernest Borgnine esittämä bandiittiposse niin kuin näytetään semmoisessa vähän jotenkin koomisessa valossa. Ja mä en vieläkään ymmärrä, mitä siinä haetaan tässä kontekstissa, koska tää on muuten tämmöinen tosi kylmäverinen ja tämmöinen tavallaan aika intensiivisesti latautunut leffa. Ja ne kohtaukset mun mielestä paistaa tästä tosi pahasti niin kuin yli. Ja niin. Mutta en voisi enempää suositella ainakaan western-faneille. Tää on yksi mun omia lemppari western-leffoja.
Ei, leffabunkeri, moro moro, sanoi, että tulin kaupungilta just ja ehdin vielä mukaan. Hyvin ehdit mukaan vielä. Kyllä tässä on vielä, oikeastaan nämä loppuherkut onkin ehkä se vielä parempi osuus sitten. Joo. Paskahanska sanoi, että Hanni Calder hankintalistalla. Joo, siis kyllä ehdottomasti suosittelen. Tää on ihan mun, mä annan ihan tämmöset niinku 2 peukkua ylös ja tää on siis leffa, mistä ei puhuta todellakaan tarpeeksi. Ja tää on mun lempparilänkkäreitä. Elokuva herra sanoi, että ootko katsonut Terminator 2? Oon nähnyt. Hyvä leffa. Sami Elomaa sanoi, että Paco de Lucia oli kova kitaristi. Kyllä, lajissa varmaan siinä genressä paras mahdollinen. Uncle Nightmare sanoi, että lasketaanko Desperado ja Mariachia westerneihin. En laskisi. Mä lasken westerneiksi sellaiset, mitkä sijoittuu sinne aikakauteen, sinne 1860-1890-luvulle. Ehkä voi jo jotain poikkeuksia tehdä jostain 1900-luvun alkupuolelle sijoittuvisesta. Niin kuin Hurja joukkohan on yksi semmoinen ja jotain näitä muita, mutta se olisi ehkä ainakin mulla se sääntö, mitä mä pitäisin päässä. CG sanoo, että CD-Olinilla on nähnyt, alkoi nyt kiinnostamaan. Uncle Nightmareissa kanssa menee listalle. Ari Järvinen sanoi, että kun sitä länkkärisarjaa vedät, tuleeko El Topo mainituksi? Mä ajattelin jossain kohtaa noteerata, mä en tiedä missä muodossa mä sen toteutan, mutta mä ajattelin noteerata jollain tapaa ei-amerikkalaiset eikä italialaiset sellaiset westernit jossain määrin. Ja El Topo on mun mielestä yksi niistä merkkiteoksista ja mun tosi iso suosikki, joten ehdottomasti. Mutta se toteutustapa hakee vielä pikkasen mun päässä muotoa. Hynde sanoi, että pitää laittaa Hanni Calder valmiiksi ostoskoriin seuraavaan Saksa Amazon-tilaukseen. Joo, siis en mä näkisi syytä, että joku olisi tästä jotenkin ihan äärimmäisen pettynyt olisi. Kyllä mä uskon, että kaikki, jotka tämän tyylisestä meiningistä tykkää, niin on. Paskahanska sanoi, että revisionistista länkkäristä tulee mieleen. Voisiko joku ehtoa kattelut taas McCabe ja Mrs. Miller? Se on mestariteos. Enkä ole muuten vielä itse nähnyt. Toi pitää kyllä tsekkaa munkin. J-Artist sanoi, top 5 romanttiset komediat. Nyt heitit paha. Ei just ehkä nyt lähe. Mä en oikein sitä genreä kauhean hyvin tunne. Sanotaan nyt, että Pretty Womanista mä tykkään tosi paljon. Ja El Topo on kyllä mun mielestä kanssa ihan sika hyvä. Ja Jodorowsky ihan kingi. Sitten samalta kirpparilta tuli hommattua Stone Cold. Tää nyt on monta kertaa tullut nähtyä tää leffa. Ja Brian Bosworthin se yksi harvoja hyviä leffoja, mitä se teki. Ja tämmönen macho-energian huipentuma, kun tämmönen eksentrinen kyttä, joka tykkää köyriä hyvännäköisiä naisia ja juottaa aamuisin lemmikki-alligaattorilleen tällaista smoothie-drinkkiä. Hitto mun pitää se vielä joku päivä tehdä se video, missä mä teen sen alligaattori smoothie-drinkin ja siitä pitää tehdä arvostelu siitä drinkistä. Hitto mun otsa muuten kiiltää tuossa valossa. No mut joo. Mutta anyway, tämmönen eksentrinen kyttä sitten soluttautuu tämmöiseen biker-jengiin, jota sitten johtaa Lance Henriksen. Ja siellä on sen kakkosäijänä on William Forsythe. Ja siitä sitten lähtee niinku tosi kovaa settiä ja action aivan ensiluokkaista. Ja niinku mun mielestä machoudessa ainoa elokuva, mikä ehkä voisi, ainakin saman aikakauden elokuvista, ainoa, mikä ehkä vetää vertoja Stone Coldilla on ehkä Predator vaan ainoastaan. Tässä on niin tällainen tiukka meininki. Ja monta kertaa kattonut ja katoin taas ja edelleen toimii kuin häkä. Ehkä omia suosikkejani just tämän aikakauden action-leffoista. Joo, Uncle Nightmareskin sanoi, että Stone Cold ehkä ainut hänen, eli Bosworthin paras. Leffabunkerikin fiilaa Stone Coldia ja Paskahanskalla sama 101 Filmsin Blu-ray. Kattelin ihan tuplabillinä toi jonkun toisen biker-pätkän kerran, kova raina. Mä kerran näytin mun kavereille double billinä Hard Target ja Stone Coldin, eli se oli periaatteessa Lance Henriksen pahiksena action-tupla ja se oli hito hyvä tupla kyllä, molemmat kyllä
molemmat puri kyllä siihen yleisöön kuin häkä. Sami Elomaa sanoo, että 5 tähän leffadivarista löytyy Italian kansilla ja Subella toi Stone Cold. En oikein halunnut ottaa mukaan. Niin. Täytyy kyllä myös sanoa, että tämä 101 Filmsin Blu-ray, tässä ei ole mitään ekstroja. Tämä on tosi karvalakki siinä mielessä, vaikka tavallaan tämmöistä butiikki-label-henkeä hehkuukin. On tässä toi reversible sleeve. En tiedä, pitäisikö jopa vaihtaa. Tässä on tää kun Bosworth on tossa prätkän päällä. Toi voisi olla kans ihan cool. Täytyy sanoa, että onhan tää alkuperäinen kansi tässä tosi ikoninen. Mutta mä oon aina ihmetellyt tätä Stone Coldin kantta, koska mun mielestä tästä tulee jotenkin semmonen, toihan ihan selkeästi niin kuin ehkä Terminaattori 1 jotenkin vähän henkiä. Tämmönen jotenkin joku tämmönen kyborgi skifi-juttu mulle aina on tullut tosta mieleen enemmän kuin tämmönen, mitä tää leffa varsinaisesti edustaa. Että mä oon aina hämmentänyt tää alkuperäinen kansitaide. Peter Saari sanoi, että Stonea tuli suositeltua asiakkaille usein, kun oli videoliikkeessä töissä VHS-aikana. No, se on kyllä hyvä suositus. Lili sanoi, että löytyy hyllystä, ei vaan löydy suomiteksteillä. Siis mä en oikeastaan tiedä, että niin onko Stone Coldia Suomessa julkaistu? Varmaan ehkä VHS:llä, mutta mä en tiedä, onko DVD:nä. En mä ainakaan kuullut. Paskahanska sanoi, että Harley Davidson ja Marlboro Man vois kans toimia Stone Coldin kamuna. Se on kans jäätävä kova raina. Stone Coldia ei ole suomiteksteillä muuta kuin nauhalla. Yndi sanoi, että Stone Cold edelleen katsottavista täältä tubestakin. No. Mut joo, kiven kova action-elokuva Stone Cold. Sitten kanssa kova uusinta katselu tässä taas pitkästä aikaa. Varmaan 10 vuoden jälkeen oli Salem Slot. Tää oli siis kans Night Visionsin leffakirppikseltä. Olisikohan tän hinta ollut 7 €. Britti DVD. Ei ollut. Tässä olisi muuten ollut suomitekstit, mutta kattelin sellaisessa seurassa, joka ei suomea ymmärrä, niin katsottiin englantiteksteillä tää, mutta tää on parasta, lyhyesti sanottuna parasta 70-lukulaista TV-kauhua, mitä on varmaan ikinä tehty, tai no vähintään parasta, mitä mä olen ikinä nähnyt. Stephen King-adaptaatio vampyyreistä pikkukaupungissa, ja ohjaajana on sitten Texasin moottorisahamurhista kannuksensa saanut Tobe Hooper. Ja mun mielestä tässä näkyy myös erinomaisella tavalla, kuinka monipuolinenkin kauhuohjaaja Tobe Hooper on. Eli vaikka tämä maine on kertynyt tällaisella niin kuin ultraväkivaltaisen, oikeastaan Texasin moottorisahamurhat ei ole mikään ultraväkivaltainen ehkä graafisesti, mutta ne mielikuvat, mitä se tuottaa, on kyllä sitä osastoa. Anyways, mutta tässä on siis lähes niin kuin juuri veretön elokuva, koska tämä on tehty amerikkalaiseen TV:seen tuona aikana 70-luvun lopussa, mutta sitäkin tiukempi tunnelmapätkä. Ja tässä on ehkä mun mielestä Stephen King-adaptaatioista Salem Slotissa on ehkä hyvällä tavalla eniten semmoista Stephen King-kirjan tunnelmaa, koska tässä, vaikka mä en ole lukenut alkuperäistä teosta, mutta tässä dialogi on tosi uskollista semmoiselle King-mäiselle dialogille, mikä mun mielestä oli tosi jees. Ja sittenhän tässä muuten, tässähän siis on semmoinen niinku juoni, että tämmöinen kirjailija, jota esittää 70-luvun Starsky and Hutchista tuttu toi David Soul, niin se muuttaa tämmöiseen pikkukaupunkiin ja siellä on sitten tämmöinen paha talo, missä sitten on tämmöinen joku antiikkidiileriäijä, jota esittää James Mason ja siinä talossa on jotain hyvin hämärää ja sitten vampyyrit liittyy tähän ja näin poispäin. Elokuvahan on 3 tuntia, tai siis tää on oikeastaan tarkalleen ottaen, tää on minisarja. 2-osainen minisarja, yhteiskesto 3 tuntia. Molemmat jaksot siis puolitoista tuntia per jakso. Ja mun mielestä mä oon 2 kertaa tämän kattonut, ja mun mielestä tää toimii parhaiten niin, että katsot peräkkäisenä iltana, ekana iltana eka jakso ja tokana iltana sitten sen toka jakson. Ja hyvissä iltatunnelmissa semmonen vähän creepy iltasatu. Ja
hitto tässä on tiukka tunnelma ja tää näyttää myös tää leffa ihan tosi hyvältä. Ja tää on viipyilevä ja verkkainen, mutta mun mielestä se toimii tässä ihan tosi hyvin. Ari Järvinen sanoi, että Tobe Hooper Salem Slot toimii edelleen hyvin. Ja paskahanskalla Salem Slotin kattovista hitosti aikaa. Tosta se 2000-luvun versio on melkoinen paskapökäle. En ole muuten itse nähnyt sitä. Uncle Nightmare sanoi, että Salem Slot muistan kavereiden kanssa katsottiin, naurattiin ihan pirusti hirveässä pierussa. Tobe Hooper, meikän lemppari. Joo, niin muuten löytyy kyllä, ihan eri leveleillä. Joo. Jees. Joo. No mutta Salem Slot tosi... No kyllä tää... Helppo olisi kyllä päässä sijoittaa tää ainakin top 10 parhaisiin Stephen King-adaptaatioihin. Sitten leffa, mitä en ole vielä kattonut, mutta tietysti kiinnostaa, koska sen ostin Paul Verhoevenin hollantituotanto Spetters. Tämähän on tää semmoinen nuorisokuvaus, missä vissiin jotain prätkäjuttuja on ja sen sellaista. Ja on kyllä isot pojat kertonut, että tässähän näkyy erektiossa seisova peeniskin jossain kohtauksessa ja sen sellaista. Kaikki Paul Verhoevenithan kiinnostaa automaattisesti. Niin mutta ei nyt ole vielä tullut sitä hetkeä, kun mä olisin tämän koneeseen pyöräyttänyt. Tää on siis toi brittiläinen DVD tästä. Paskahanska sanoi, että Spetters, ai vittu, toi on ihan älyttömän hieno leffa. Joo, näin on kovasti kuullut, mutta ihan hirveästi mä en tiedä, mistä tää silleen kertoo tai mitään muutakaan, mutta Paul Verhoeven on kyllä kova. Täällähän muuten näkyy ainakin sivuosissa näyttelee myös Jeroen Krabbe ja Rutger Hauer, eli noin sen aikakauden Verhoevenin vakkarit. Paskahanska sanoi, että toinen noista Verhoevenin alkupääfilmeistä, mikä kantsii katellaan Turkish Delight. Se on kans niin päräyttävää kamaa, että morjens. Joo, oon nähnyt Turkish Delightin. Se on tosi mielenkiintoinen leffa. Kyllä se mun mielestä hyvä on. Tosi erikoinen leffa. Mutta joo, se pitäisi kyllä katsoa uusiksi joskus. Sami Elma sanoi, että Spetters on aika kova. Siinä on erikoinen homoraiskauskohtaus. Näin mä oon jotenkin kuullut, joo. Hiljaisuuden ääni sanoi, että Spetters on Verhoevenin tuotannosta siellä ihan kärkipäästä. Ihan helvetin kova. Ja Paskahanska sanoi, että Verhoevenin Pauli on mun lemppari-ohjaaja heittämällä. Mutta joo, Spetters en ole vielä kattonut. Paskahanskalla kaikki Verhoevenit hyllyssä. Kova. Sitten yksi mun lemppari kasari, tai ainakin parhaita teinikomedioita ikinä. Fast Times at Richmond High. Mulla on tosi soft spotti tähän leffaan. Viime kattelusta on kyllä varmaan 10 vuotta, mutta mä oon siitä huolimatta nähnyt tämän leffan varmaan ainakin 3 kertaa. Tosi kova kästi. Tässä on Sean Penn, tommonen pilvenpolttaja äijä, ja Judge Reinhold, joka muistetaan parhaiten Beverly Hills-kytästä. Se näkyy tuolla noin. Niin se on siinä, ja sitten tässä on myös Phoebe Cates ja Jennifer Jason Leigh. Ja jossain pikkuroolissa ilmeisesti toi Nicolas Cagekin, mutta siis täytyy sanoa, että mä en ikinä oikein ole spotannut, tai jos on spotannut, niin mä oon täysin unohtanut, missä kohtaa Cage tässä leffassa. Tää taitaa olla Nicolas Cagein ensimmäinen IMDb-merkintä elokuvista, mutta mä en muista yhtään, missä se siellä niin pyörii. Mutta mun lempparikohtauksia kyllä tästä on se Judge Reinhold siellä on vessassa vetämässä käteen ja se miettii sitä koulun kuumaa muijaa Phoebe Catesia siinä fantasiassa, että se on ottamassa bikinit pois päältä ja sitten tuleekohan se joku mutsi tai joku sinne vessaan ja sitten se suuttuu, sit se huutaa, can anybody fucking knock? Niin ja ei se mun kertomana niin hauska läppä ole, mutta siinä leffassa se on tosi hauska. Ja suomeksi tämä Fast Times at Richmond High tunnetaan nimellä Kuumat kinkut. Paskahanska sanoi, että Fast Times on sellaisia aukkoja sivistyksessä kyllä, en ole koskaan nähnyt. Tokihan se tulee Cage Brockiksessa vielä joskus vastaan. Joo, siis ehdottomasti suosittelen. Tämä on hito hyvä komedia. Tämä on hyvän mielen leffa ehdottomasti. Ei ole muuten pitkäkään, 86 minuuttia. Mutta tämmöistä vähän niin kuin Delta-jengi siinä hengessä pikkasen. Tällainen 80-luvun alun teinikomedia. Sitten leffa, mitä en ole kattonut ikinä, mutta jonkin verran odotuksia.
Full Contact, Chow Yun-Fat leffa. Tykkään ihan sikana Chow Yun-Fatin ja John Woon noista action-leffoista Hongkongista. The Killer ja Better Tomorrow ja Hard Boiled ja sitä rataa. Ja tää on sitten, toi Ringo Lam taitaa olla tämän leffan ohjaaja. Mä en ole ikinä enkä vieläkään nyt tässä ole kerennyt tätä katsoa. Joo, Ringo Lamin ohjaama tää leffa. Ja tällainen tiukka 90-luvun alun hongkongilainen action-mäiske. Voisin kuvitella, että tää olisi tosi hyvä. Onko Nightmares kysyä, että mikä on se lemppari remake-elokuva? Elm Street vai 2009 Jason? Molemmat kyllä tosi paskoja. Kyllä se ehkä ei hirveän vaikea valita. Se antaa kummallekin turhan positiivisen aura. Sanotaan, että ehkä molemmat on tosi paskoja, mutta ehkä temaattisesti musta asteen kiinnostavampi leffa on se Elm Street remake, koska siinä otetaan tätä lapsiin sekaantumispuolta aika synkälläkin tavalla esiin. Vaikka se ei tee sillä pointilla mitään, niin mun mielestä se on ehkä... Se on perjantai 13. Oli taas, siinä ei ollut taas millään tavalla semmoista perjantai 13. päivä tunnelmaa. No ei kyllä siinä Elm Streetissäkään, mutta se perjantai remake oli vaan tosi geneerinen mun mielestä. Peter Saari sanoi, että Full Contact on kova. Paska Hanska sanoi, että Chow Yun läski on kyllä tiukka honkkaria ja melkein voisi sanoa, että laadun tae. Kyllä varmaan ainakin tänä aikakautena ja tuossa on coolisti 2 asetta kädessä ja sitten rööki huulessa. Täällä on muuten ekstraakin aika paljon tämmöiseksi DVD:ksi sitten. Täällä löytyy myös muuten audiokommentaari, ja jossa on muun muassa British Kickboxing Sensation Gary Daniels. Hei, mulla on Full Contact Gary Danielsin kommenttiraidalla. Ui. Paska Hanska sanoi, että Killer on mun suosikki. Munkin suosikki varmaan niistä Wu Chow Yun-Fat leffoista on kyllä Killer. Sen mä oon kattonut eniten useimmin. Sitten oli Goldfish, Sion Sono-elokuva. Tätäkään vielä kattonut. Japanilainen tämmönen joku ihmismielen pimeitä juttuja ja sarjamurhaa ja homma. Ja ei ole kyllä mulle yhtään tuttuja näyttelijöitä tässä. Mutta tiedän Sion Sonon tyyli. Se on aika semmonen eksentrisen taiteellinen ja kompromissia kaihtamaton kaveri, että ja tosielämässä ilmeisesti ihan täys kyrpä, ainakin uusimpien juttujen mukaan, mitä on kuullut, mutta kyllä elokuvat näistä ja Goldfishia kuitenkin tarpeeksi. Sitä aina tasaisin väliajoin mulle suositellaan, joten siinä mielessä kyllä tälle kovat odotukset. Paska Hanska sanoi, että mulle tuli tossa hiljan yhden paketin mukana kauhea kasa John Woo-leffoja. Pitäisikin tehdä joku maratoni niistä. Paska Hanska sanoi myös, että Goldfish on aika outo. Hyvällä tapaa outo jopa. Okei. No mutta tästä on kuullut tasaisin väliajoin aina joku. Ainakin jos Sion Sono mainitaan, niin tämä Goldfish nostetaan esiin. Oma lemppari toistaiseksi näkemistäni Sion Sonoista on se Strange Circus. Oikohan vuodelta 2005. Se on sika hyvä. Siinä oli oikeastaan Night Visionsin leffakirppikseltä hommattu paketti. Goldfish, Full Contact, Fast Times at Richmond High, Spetter, Salem Slot, Stone Cold ja Hanny Calder. Sitten meillä on jäljellä tossa pari Arrow Blu-rayta, mitkä hommasin Levykauppa X:stä. Pari sanaa kontroversiaalista hahmosta O.J. Simpsonista ja hänen parista leffasta. Ja sitten on jäljellä vielä tuolta Ruotsista tullut pikkulähetys PM Entertainment-kamaa. Mutta aloitetaan näiltä Arrow-jutuilta. Arrowllahan oli se Ale omilla sivuillaan, mutta Levykauppa X hän tuli sitten tällaisessa pienessä vanavedessä tähän Arrow-aleen. Ja heillä oli sitten, ei ehkä ihan niin edulliset hinnat kuin Arrowlla, mutta sitten toisaalta, jos on Levykauppa X myymälä löytyy suhteellisen läheltä omaa himaa, niin se toimitushan ei maksa mitään. Eli tää taisi olla tää Sailor Suit and Machine Gun japanilainen leffa, niin tää taisi olla 13 €, mutta ei tosiaan postikuluja, koska mulla on tossa toi liike suhteellisen lähellä mun himaa. Niin kävin tän sieltä sitten
hakemassa. Eilen illalla kattelin tämän leffan. Aika, mitähän voisi sanoa, aika omituinen leffa. Tää oli jotenkin niin hei, ennen kuin menen tähän leffaan, Sami Elomaa kysyi, että mitä Levykauppa X:stä Arrow. Ja joo, ne on laajentanut nyt mun mielestä leffoihin pikkasen. Ja siellä on yksittäisiä jotain Arroweita silloin tällöin. Aika perushinnoin, mutta löytyy kuitenkin. Et sitä kannattaa varmaan käydä katsoa, jos se kiinnostaa. Hiljaisuuden ääni oli vielä Goldfishi kompana, että pitäisi uusia. Ei ollut omia suosikkeja Sonolta. No Uncle Nightmares kysyy, että iskeekö anime sydämeen. No se onkin ehkä hyvä aasinsilta tähän leffaan. Eli tämähän on vähän tämmönen jotenkin anime-henkinen, tällainen vähän niin kuin teinileffa, semmonen nuori tyttö jotenkin päätyy Jakutsan johtajaksi ja sitten sieltä tulee jotain kränää muiden Jakutsa-pomojen kanssa ja sitten niinku sillä on koko ajan tämmöinen koulutyttöpuku päällä ja sitten lopuksi tulee tosi iso verilöylyä ja tässä on paljon tämmöistä melodramaattista meininkiä. Tosi makeata 80-luvun alun japanilaista poppia, semmoista pienen, vähän melankolista ja tää päänäyttelijä, mikä sen nimi olikaan toi Hiroko Yakushimaru, niin sehän laulaa ton tunnari. Mä en nyt muista miten se tunnari menee, mutta se biisi oli hyvä. Mä laitoin se itselleni tonne soittolistoille, siitä mä tykkäsin sikana. Ja hyvää actionia loppupuolella, mutta täytyy sanoa, että ihan semmoinen, niin kuin, että mä olisin hahmottanut, että mikä tää punainen lanka nyt tässä leffassa on, niin tää jäi vähän semmoiseksi, että pitää sen mainita, että tässä Arrow Blu-rayllahan on 2 versiota, on tää alkuperäinen teatteriversio, se on se, mikä mä kattelin, ja sitten täällä oli toi ohjaajaversio, mikä on ilmeisesti paljon pidempi. Teatteriversio on 112 minuuttia, ja ohjaajaversio 131 minuuttia. Mä katsoin sen teatteriversion nyt, mutta ehkä siinä jäi vähän semmosia kyllä aukkoja. Miten nää nyt kaikki... Jotenkin se semmoinen teinityttömäinen meininki ja se Jakutsa-homma ei niinku ihan mun päässä ihan kävellyt käsi kädessä. Mutta toisaalta puhutaan Japanista, että siellähän tällaisten elementtien yhdistäminen ei ole ehkä ihan niin radikaalin omituista kuin ehkä täällä lännessä, mutta joo. Ehkä toi Director's Cut olisi vastannut niihin kysymyksiin asiasta, mitä sitten mua jäi tässä vähän pohdituttaa, mutta esteettisesti ihan tosi hieno leffa kyllä tää. Ja ehkä pitää joskus uusia ja katsoa sitten se Director's Cut tähän vähän niin kuin vertailun vuoksi. Antti Ikonen sanoo, morjesta vaan, joo. Whittier Tennyson sanoi, että se Sailor Fuku no Kikanju, onko se tän, niin mä en tiedä mitä, voi olla, onko se tää alkuperäinen japanilainen nimi, mä en tiedä mitään siitä, mutta onhan toi aika eeppinen. Joo. Onko sulla vielä kämpässä tilaa leffoille, kysyy Uncle Nightmares. Onhan täällä, kyllähän sitä tilaa tehdään, jos on leffoja tulossa. Ari Arvin sanoi, että Japani Kore Machine Girl Night Vision-sarjaa tuntuu ihan samalta. Okei. Mä en leffaa tiedä. Hiljaisuuden sanoi, että toi kansitaide on jotenkin viitannut siihen suuntaan, että olisi joku uudempi leffa, niin on ohittanut, mutta vaikuttaa kiinnostavalta. Täällä on sisällä tää, mä muuten rikoin vitu omaa tyhmyyttäni, pakkasin liikaa kaikkea paskaa siihen reppuun, kun kävin tän noutaan, niin mä muuten rikoin tän boksin. Onneksi tästä toi kansilärpäke säilyy ehjänä ja oikeastaan tää sliparikin, no ehkä pientä tuommoista kuprua tuli tohon, mutta tää meni ihan tuusan paskaksi toi tosta, mutta anyway, mun pointti oli näyttää, että tää oli alkuperäinen kansitaide, mikä tässä nyt on. Ei nyt ehkä sano mitään, kun en osaa japanilaista kirjaimia lukea, mutta tämmönen on ollut alkuperäinen kansi. Joo, onhan tää tosi erilainen tää näin sitten. Mut leffa oli vuodelta 82 vai 81. Missä se nyt lukee? No, mä en nyt saa katsetta kohdistettua sinne, missä se piti olla, mutta 82-81 sitä osastoa. Joo, Paskahanskakin sanoo kyllä, että kansia saa aina uusia. Nimenomaan, mä oon kyllä siitä, että onneksi nämä muut sitten pysytään suhteellisen ehjänä. Peter Saari sanoo, että kuulostaa vähän leffoille Tokyo Gore Police ja Mutant Kill Squadilta toi leffa. Joo, kyllähän
mä en ole kumpaakaan noistakaan nähnyt. Et mä oon silleen vähän noviisi vielä joissain näissä Japanin. Mä oon semmonen niinku, ehkä jossain määrin perehtynyt tämmönen, mulla on kiinnostusta näihin, mutta mä en aina ihan pääse täysin ineen näihin. Että täytyy vähän sen myöntää, että ehkä pitäisi vaan siedättää lisää, niin pääsisi tähän estetiikkaan ja siihen semmoiseen filosofiaan ja modukseen paremmin sitten käsiksi. Paskahanska sanoi, että Tokyo Gore-poliisi oli mukavan sekopäinen. Onko Nightmares sanonut, onko Arovilla jotain hyviä DVD-elokuvia? En mä tiedä, mä enemmän itse tunnen tätä Blu-ray-osastoa niiltä. On ne joskus DVDtäkin julkaissut, mutta mä en sitä puolta hirveästi tunne. Mut joo, se oli se. Ja toinen Arrown Japanin osasto, mitä tuli kanssa sieltä levykauppa-X:stä. Tää oli vissiin 35 €. Stray Cat Rock sarja, 5-osainen leffasarja, missä on leffat Delinquent Girl Boss, Wild Jumbo, Sex Hunter, Machine Animal ja Beat 21. Ensimmäisessä 3 näissä leffassahan on pääosassa iki-ihana Meiko Kaji, jonka faniksi mä kyllä tunnustaudun. Ja Meiko Kaji on tehnyt mulle tosi ison vaikutuksen noissa leffasarjoissa Lady Snowblood ja Female Prisoner Scorpion 701. Niin niistä niin oli odotukset tosi korkealla, mutta mä oon nyt kattonut 2 ekaa leffaa tästä Stray Cat Rock-sarjasta, eli Delinquent Girl Bossin ja Wild Jumbon. Ja ensimmäinen oli ihan jees, siinä oli semmoista hyvää moottoripyörä vähän juttuja ja kovismimmejä ja rock'n'rollia soi ja semmoista 70-luvun alun japanilaista nuorisoajankuvaa, mutta ei nyt ehkä, siinäkin oli vähän se, että mikähän tää punainen lanka, ei siinä oikein tarinaa tuntunut olevan nimekskään ja sitten tuossa Wild Jumbossa tuntui olevan vielä vähemmän. Siihen mulla ei nyt enää Autto 1 jälkeen ihan hirveästi odotuksia, koska mä ajattelin, että no tää nyt on vähän tämmöistä tajunnan virtaa ja tämmöistä hengailua. Ja esteettisesti kyllä se tyyli on mun mielestä näissä ihan hieno ja semmoinen kiva, mutta täytyy ehkä sanoa, että nämä oli ehkä, tässä mä ehkä osasin odottaa semmoista pientä outoutta, mutta ehkä kun Meiko Kaji on mulle kuitenkin niin tuttu nimi, niin jotenkin nämä ei ihan samalla tavalla. Nämä oli ehkä vähän asteen pettymyksiä, mutta pitäähän nyt boksi sitten kahlata vielä läpikin tässä näin. Hiljaisuuden ääni sanoo, että mulla on ollut sama Stray Cat Rock boksi hyllyssä 10 vuotta ja on saanut vasta ekan katottua. Jes, Kimmo Vaintola menee nukkumaan ja hyvää yötä vaan sinne, kiva kun olit lähetyksessä. Kartsa sanoi, että Stray Catit oli oman makuun vähän ailahtelevia. Meikolta kannattaa katsoa Blind Woman's Curse omilla listoilla lähes yhtä hyvä kuin ekat Scorpionit ja ensimmäinen Lady Snowblood. Tuo Blind Woman's Curse kiinnostaa kyllä ehdottomasti, pitää pistää korvan taakse. Paskahanska sanoi, että mulla toi Stray Cat-paketti korkkaamatta kanssa. Meiko Kajista pidän suuresti, niin tuli hankittua joskus. Joo, mutta siis pitää kyllä se sanoa, että jos tykkää Lady Snowbloodista ja tykkää Female Prisoner Scorpion leffoista, niin ei tää ihan samaa tarjoa. Tää on vähän erilainen, kokonaisuus nämä Stray Cat Rock-hommat. Ehkä vähän pettymyksiä, mutta vähän ehkä sama juttu kuin ton Sailor Suit-homman kanssa, että onkohan vika sitten loppujen lopuksi kuitenkin katsojassa, että kuka tietää. Onko Nightmares kysyä, onko sulla VHS? Ei ole VHS. Tai on mulla laite ja on mulla Way of the Dragon VHS-nauha, mutta ei ole silleen niinku Ja Uncle Nightmares kysyy, että ostatko enemmän DVD vai Blu-ray? DVDtä enemmän. Hiljaisuuden sanoi, että Terrifying Girls High School on noista tyttöjengileffoista mun mielestä kovempaa kamaa. Joo. Vähän ehkä tämmönen japanilaiset tyttöjengileffat, niin ne on vielä toistaiseksi mulle suhteellisen tuntematonta maaperää, mutta ideatasolla ainakin kiinnostavaa. Mutta mennään sitten tähän illan toiseksi viimeiseen ohjelmanumeroon sitten, eli olikohan se tossa kuukausi sitten, niin kuoli sellainen kaveri kuin O.J. Simpson.
Kaveri, joka on tunnettu monista elokuvista, muun muassa Mies ja alaston ase-trilogiasta, Nordbergin roolista ja elokuvasta Liekehtivä torni. Näin muutama mainitakseni, ja muistetaan myös siitä, että kaveri oli ensimmäinen jenkkifutari, joka juoksi maagisen 2000 yardin tämän ennätyksen 70-luvulla ja on edelleen yksi 8 tyypistä, jotka siihen ikinä on pystynyt ja näin poispäin. Ja no ehkä se, mistä OJ sitten kuitenkin nykypäivänä parhaiten tunnetaan, on sitten se, että se todettiin syyttömäksi tämmöiseen tuplamurhaan 90-luvulla hänen entisen vaimon ja miesystävän tapauksessa todettiin oikeudessa syyttömäksi, mutta tämä oikeuskeissihän on kyllä sitten paljon puhututtanut ja esitetty näkemyksiä, että OJ ehkä kyllä kuitenkin sen teki. Ja täytyy sanoa, että sen verran mitä on itse keissistä paljon lukenut, mä en ole mikään semmoinen true crime-fanaatikko tai mikään tällainen, mua ei ihan hirveästi kiinnosta, mutta O.J. Simpson-keissi on poikkeus tässä lajissaan. Se on kiinnostava keissi ja kyllä täytyy itsekin se sanoa, että kyllä ainakin mun mielestä kanssa kaikki tuntuisi kuitenkin viittaavan siihen, että O.J. sen sitten teki. Mutta O.J. oli kuitenkin tavallaan hyvin mielipiteitä jakava persoona jo aikanaan, ja sitten tässä nyt sitten pari O.J.-leffaa kattelin. O.J.sta luin sitten pitkät pätkät, ja oikeastaan mietin sellaista pointsia, että kun O.J.-leffauraa siinä sitten hänen kuoleman jälkeen mietin, niin funtsin sitä, että kun O.J. oli jo 60-luvun lopulta asti halusi tehdä näyttelijäuraa sen jenkkifudis-homman ohella, niin miksi O.J. ei tehnyt blaxploitaatio-elokuvia lainkaan, vaikka siellä oli just nimenomaan silloin just jenkkifutareille tosi kovaa kysyntää ja O.J. oli tosi rakastettu hahmo tämän futisuransa aikana, mutta syyhän siihen löytyi siitä, että O.J.han ei tuntunut itse identifioituva mustien kulttuurin kanssa juuri yhtäkään. Hän jopa tykkäsi enemmän hengailla valkoisten ihmisten kanssa ja on jotain raportteja, että O.J.ta ei edes haitanut, vaikka N-sanaa käytettäisiin hänen seurassa ja muuta. En mä hänen saappaisiin voi mennä, mutta mun pointtina tästä oli siis se sanoa, että O.J.n elokuvaura ja sen rooleja määritti paljon enemmän tällainen niin kuin halu suuntautua tämmöisiin vähän niin kuin ison studion ja valtavirran tuotteisiin. Ja Paskahanska tosta itse asiassa mainitseekin elokuvan, minkä mä tässä kattelin, eli Capricorn 1. Tämäkin oli itse asiassa muuten ostos tässä. Taisi olla viikkoa ennen O.J.n kuolemaa. Oli tämän itse asiassa sieltä Levykauppa X:stä bongannut 4 € hintaan tämän DVD. Niin kattelin nyt sitten tämän elokuvan ja no O.J.hän tässä nyt ei ole ihan niin pääosassa, mutta on se kuitenkin merkittävä hahmo. Tässähän on siis ihan älyttömän hyvä tällainen amerikkalainen paranoia-genre, 70-lukulaista paranoiaa, vainoharha-elokuvaa parhaimmillaan. Ja tässä siis tehdään elokuvan alussa, suunnitellaan tämmöistä avaruusmatkaa Marsiin ja sitten kun astronautit on valmiina tähän tehtävään, niin heille sanotaankin, että tämä muuten nyt feikataankin tämä Marsiin lasku, että mennään televisiostudioon ja siellä tehdään tämä koko homma. Tietysti tämähän henkii kaikuja jo hirveästi tästä tosi kuuluisasta salaliittoteoriasta, että kuukävely olisi lavastettu jossain NASAn studioilla. Siihen mielessä on muuten helvetin outoa, että tämän elokuvan yksi rahoittajista on ollut NASA. Koska musta tuntuu, että NASAn varmaan haluaisi nimenomaan karistaa tällaiset epäilykset. Mutta kuka tietää, joka tapauksessa toi Capricorn Onein yksi näistä rahoittajista on NASA. Kaikesta huolimatta. Mutta elokuvassa sitten nämä astronautit vähän niin kuin pakon edessä tekemään sen, että se filmataan se Marsiin laskeutuminen. Mutta heille tulee niin kova morkkis siitä, että he ovat olleet tällaisessa mukana, niin he haluaa niin kuin karata ja kertoa maailmalle totuuden. Ja sitten nämä niin kuin isommat voimat koittaa heitä sitten estää sitten tässä tehtävässä. Helvetin jännittävä leffa. Ja tässähän O.J.n lisäksi näyttelee myös Elliot Gould ja Hal Holbrook, joka on aina hyvä kusipääroolien näyttelijä. Sellaista näyttelee taas. Ja myös toi
James Brolin on tässä kanssa. Sika hyvä tämmönen, just nimenomaan jos tämmöstä New Hollywood paranoia-elokuvaa Parallax Viewn ja Korppikotkan 3 päivää ja tämän tyylistä elokuvaa tykkää, niin Capricorn One istuu siihen. Ja tietysti tää tämmönen avaruusestetiikka tuo tähän vielä semmoisen oma pikantin lisän sitten kanssa. Uncle Nightmare sanoi, että toihan Suomi-julkaisu, mikä sulla on harvinainen. Itseltä löytyy DVD-pokkari. Mä en tiedä, onko tää harvinainen, mutta ei tää nyt ainakaan hirveän usein ole tullut mulle vastaan. Joo, ja mä oon kanssa sitä mieltä, että OJ:tä nyt ei ehkä voi tituleerata ihan hirveän hienoksi mieheksi. Mä en halua ainakaan, että kellekään jää tästä lähetyksestä sellainen viba, että mä miettisin niin, että allekirjoitan ton paskahanskan kommentin siitä kanssa. Ja just nimenomaan, jos miehen touhuihin perehtyy tarkemmin. Mutta Capricorn One on joka tapauksessa loistava leffa, ja sitten tällainen justiinsa, kun OJ:n kuolema oli tuoreesti tapahtunut, niin löysin yhdestä kirjakaupasta 3 euron tarjoushintaan If I Did It, Confessions of the Killer. Erikoinen projekti, mikä tuli vuonna 2007, kirja, jossa OJ vähän niin kuin suostuteltiin tekemään tällainen, niin kuin haamukirjoittaja sen kirjoitti, mutta hän suostuteltiin, että teet tämmöinen kirja, että mitä jos sä olisit tappanut Nicole ja ton Ronald Goldman, nää näin, niin se vähän niin kuin antaisi sulle sen fiiliksen, tai antaisi yleisölle sen fiiliksen, että et sä tehnyt sitä. Mutta miksi tyyppi, joka on todettu syyttömäksi oikeudessa, haluaisi kirjoittaa kirjan jälkikäteen, että mitä jos mä olisin tehnyt, niin miten mä olisin sen tehnyt? En ole vielä kirjaa lukenut, mutta jengi on sanonut, että tämä on oikeasti aika hyytävää luettavaa. Ja esimerkiksi kohtaukset, missä OJ kuvailee tällaista kuvitteellista murhatapahtumaa ja mitä hän näki siellä sitten ja muuta, niin jengi on sanonut, että aika kylmäävää tekstiä. Ja onhan tämä todella eksploitatiivinen aihe, eli siinä mielessä tällaisen kuluttaminen on ehkä yhtä eettistä kuin kaikenlaisen muunkin true crime shitin, ja tällaisen puhuminen internetissä julkisesti voi olla tietysti myös kyseenalaista, mutta tämän keissi on kiehtonut mua niin pitkään, että tällainen 2 euron hintaa niin oli kyllä pakko homma. Mitä mun muuta piti sanoa vielä tästä? Niin, se vielä. Tässä oli se homma, että tämä Goldmanien tämä perikuntahan haastoi tämän kirjailijan tai sen, kuka tässä nyt oli se puuhamies OJ:n ohella, niin haasti ne kummatkin oikeuteen, että tällaista ei saa levittää. Ja jotenkin siinä kompromissiksi päädyttiin, että kaikki tulot, mitkä tästä menee sinne Goldmanin perikunnalle. Ja he vaati tätä muutosta, että tämä kansi tehdään näin, että toi sana if menee ton ain sisään. Eli se näyttää tälleen kaukaa luettuna vaan I did it, O.J. Simpson, näin. Mutta mielenkiintoinen opus joka tapauksessa. Pitää ehkä jossain kohtaa tsekata. Hynne sanoi, että O.J. Made in America on kyllä hieno dokkarisarja itse henkilöstä ja Amerikan historiasta. Joo, ja voin suositella hyvin kans sitä minisarjaa People vs. O.J. Simpson, missä toi Cuba Gooding Jr. esittää O.J. Simpsonia. Se on tosi hyvä minisarjaversio, on tehty juttu siitä oikeuskeissistä. Peter Saari vielä tosta Capricorn Oneista mainitsi, että aihe on todella kiinnostava tuossa, kunnon salaliitto touhuu. Ja Peter Saari myös sanoi, että tästä kirjasta tuli kunnon paskamyrsky, kun ilmestyi. Kyllä. Jes, ja sitten päästäänkin siitä aasinsillan myötä viimeiseen settiin. Eli Ruotsista tilasin 7 kappaletta PM Entertainmentin tällaisia elokuvia, joita harrastan huoltoasema actionia. Näistä nyt en ole katsonut kuin vain 2 kappaletta, ja niistä pari sanaa puhun, mutta ehkä mahdollisesti, jos tehdään se toimintahylly live, näähän kaikki siis tulee menemään tähän hyllyyn, missä on paljon muutakin tätä juuri tämän tyylistä osastoa, niin se tulee tänne menemään, ja katsoo, jos on aikaa, niin mä ehkä saatan kerätä katsoa lisääkin noita, niin voidaan sitten ensi livessä puhua niistäkin vähän pari sanaa enemmän, mutta
OJ nyt toimii liimana tähän PM Entertainment-hommaan tällaisella elokuvalla kuin CIA, koodinimi Alexa, jossa on sitten elokuva, jonka pääosassa on Lorenzo Lamas ja sitten myös on Kathleen Kinmont ja O.J. Simpson. Ja tässä on elokuva, missä Kathleen Kinmont, tämmönen entinen Playboy-malli, joka oli tohon aikaan Lorenzo Lamasin vaimo, niin esittää tällaista venäläistä salamurhaajaa, joka ilmeisesti tekee salamurhaaja-agenttia, joka tekee sitten loikkaa länteen. Ja siinä sitten jotenkin jengi kiinnostuu, että mikä tämä hänen todelliset tarkoitusperänsä on. Ja sitten toi CIA-agentti Lawrence Lamas sitten lähtee selvittämään. Ja sitten kyttä nimeltä O.J. Simpson kanssa jotenkin sekaantuu tähän hommaan. Aika tämmöistä kivan tyyliteltyä PM Entertainment-kamaa. Kukas tän oli ohjannut? No tietysti maestro itse, Joseph Merhi, ensiluokkaista actionia. Täytyy sanoa, että tää takatukka Lorenzo Lamas, mä oon tykännyt sen leffoista, mutta täytyy sanoa, että mulla aina jää ehkä inasen sellaiseksi niinku, aina vähän ehkä snadisti pettymyksiä jotkut sen leffat, koska kaverilla on tommonen Fabio-lukki ja tommonen niinku limaletti näin, no paraskin puhuja, mutta niinku limaletti ja tommonen 5 o'clock shade ja niinku sellainen hyvä lukki action tähdeksi, mutta se on silti ihan komea kaveri naamasta ja näin, mutta siitäkään semmoista kunnon karismaa ei löydy, mutta no joo, ihan sama, mutta ihan hyvä tää oli kuitenkin tämmönen perus hyvä PM Entertainment-leffa, CIA, koodinimi Alexa. Tästähän on kyllä tehty jatko-osakin, oliko se CIA 2, Target Alexa, mutta siinä nyt ei ole enää OJ:tä ja se on taidut tehdä oikeusotin jälkeen, muistaakseni. Mutta aika kova tommonen Scandi DVD Bellevuelta sitten. Sitten toinen leffa, mitä kerkesin näistä katsella, oli sitten Cybertracker, Don the Dragon Wilsonin tähdittämä Blade Runner-klooni, missä siis käytännössä ihan melkein yksi yhteen juoni ollaan futuristisessa tulevaisuudessa ja sitten tämmöiset tekoälyrobotit sitten jotenkin, mites vittu, tässä oli siis, tää oli niinku käytännössä ihan sama juttu, no siis on niinku näitä robotteja, mitkä ohjelmoidaan tappamaan jengiä ja sitten toi Don the Dragon Wilson on jostain vähän tämmönen toisin ajattelijatyyppi ja ne robotit pistetään sen perään tappamaan, mutta se päättääkin sitten itse metsästään näitä robotteja ja tästä tulee sitten tää taistelu. Ja nähdään myös toi australialainen Richard Norton tässä leffassa ja kukas tää oli? Tää oli sitten, tää ei ollut Joseph Merhin ohjaama, vaan tää oli sitten sen Aisaparin Richard Pepinin ohjaama, eli nehän oli nämä PM Entertainmentin tää tehokaksikko, Joseph Merhi ja Richard Pepin. Niin Nämä oli tässä, mutta hienoa tämmöistä neon värivaloestetiikkaa ja tämmöistä vähän käppästä Blade Runner-meininkiä tietysti tässä oli. Ja omassa lajissaan oikein erinomainen mun mielestä Cybertracker. Hyvää actionia ja Don the Dragon Wilsonilla hyvin. Tossu nousee niin kuin kaikki sen leffoja kuluttaneet tietää. No oikeastaan oli ne pari, mitä mä olin kattonut ja mennään nämä loput sitten vähän nopeammin. Tuli tällainen leffa kanssa hommattua sieltä Ruotsista kuin Iron Fist Under the Gun. Richard Norton äsken mainittu, niin hän on nyt sitten tässä pääosassa ilmeisesti sankarina. Ja elokuvasta nyt en ihan hirveästi tiedä mitään, mutta joku tällainen perus action juttu tää nyt sitten on. Frank Torrance on odottanut tätä päivää jo pitkään. 10 vuoden raadanan jälkeen hänellä on ostaja velkaantuneelle yökerholleen. Frank ei ollut kuitenkaan varautunut vaikeuksiin. Yhtäkkiä kaikki haluavat osansa hänen rahoistaan. Mafia, korruptoituneet poliisit. Frankin ainoa mahdollisuus on laittaa kovaa vastaan ja antaa palaa. All right. Sitten tällainen kuin No Escape, No Return. Täällä on joku LA huumerinki juttu ja LA:n 3 parasta etsivää painuu maan alle soluttautuakseen huumerinkiin. Eräänä päivänä sota poliisien ja huumejohtajien välillä ja monien kuolleiden joukossa on 2 puhkeaa sota poliisien ja huumejohtajien välillä.
Ja monien kuolleiden joukossa on 2 poliisia sekä satoja tuhansia dollareita katoaa. Kun etsiviä syytetään verilöylystä ja rahojen katoamisesta, heistä tulee käveleviä maalitauluja, jotka ei yksinomaan taistele maineen puhdistamisesta, vaan myös henkiin jäämisestä. Täällä ainakin, tää oli muuten yksi näistä PM Entertainment authoreista, Charles T. Kanganis on tämän ohjannut. Ja tässä muuten näyttelee noista vähän tunnetuimmista näyttelijöistä John Saxon tässä leffassa kanssa. Paskahanska sanoi, että jaha, täällä vaihtuu PM-aiheeksi. Kävin pesäseen leegot. Joo, ihan loppusuoraan vedetään pari enää, niin sitten lähetys oikeastaan siinä. Sitten joku tämmönen skiffy action Jack Scalyalla, jos tekee Scalyaa mieli, niin kattele sitten Dark Breed. Täällä on romaanin pituinen tää takakansiteksti, en ala nyt lukee, mutta hieno kansi. Bellevue-levy näin ja skiffy action ja tuolla ainakin auto lentää kaaressa räjähdyksen myötä, joten ja näin, niin vaikuttaa ihan kovalta. Jackin kanssa Scalyalla. Sitten leffa, mistä mulla on isoimmat odotukset toistaiseksi, on Tracy Lordsin Ice. Dikkasin ihan sikana Tracy Lordsin toisesta PM Entertainment-leffasta Intent to Kill. Ja tää on nyt sitten toinen tällainen Tracy Lords-leffa. Mun mielestä Tracy Lords on ihan äärimmäisen karismaattinen tällainen kovismimmi, joka sopii just tällaisiin leffoihin tosi hyvin. Mä oon odottanut sitä oikeaa hetkeä, että voi pyhittää sitten tällaiselle hyvälle Tracy Lords illalle sitten ja katsoa Ice. Joo, Tracy on kyllä lähpuu. Tämä on viimeinen ja sitten mä luen vielä nuo loput kommentit, mitä tuossa nyt sitten oli ja aletaan pistää pakettiin lähetystä. Midnight Warrior. His mission is to report deadly news. The streets of Los Angeles became his war zone. Ja Joseph Merhi ohjaajana, tuottajina Richard Pepin ja Joseph Merhi ja käsikirjoittajana Charles T. Kanganis. Eli kaikki keskeiset playerit on nyt sitten tässä. Tämä on vähän varhaisempaa PM, mun mielestä tämä oli 89, että näissä se vielä pikkasen hakee muotoaan se niiden juttu, mutta jotenkin niin cooli nimi ja aika hieno kansi tää kanssa, niin piti ottaa Midnight Warrior. Elikkä Ruotsista lähti sitten tällainen setti kuin Midnight Warrior, Ice, Dark Breed, No Escape, No Return, Iron Fist, Under the Gun, Cybertracker ja CIA-koodinimi Alexa. Siinä olisi periaatteessa illan ohjelmistoa. Luetaan vielä viimeiset kommentit ennen kuin pistetään lähetystä sitten pakettiin. Onko Nightmares kysynyt, onko lempipeliä, kuinka paljon pelaatko? Eipä nyt oikeastaan, mä en ole kauhean mikään sellainen playeri ollut pelaaja ikinä. GTAita pelannut ja vanhoja Smackdown-pelejä ja ehkä vähän FIFA. Siinä oikeastaan mulla. J-Artist sanoi, että vain varsin tuoreena elokuvakeräilijänä olen tykästynyt DVD-snapper-koteloihin. Kuinka paljon Santerille vaikuttaa ennalta tuntemattoman leffan ostopäätökseen kotelon kuvitus ja mahdolliset ekstrat? Kyllä mä ainakin tykkään hienoista kansista. Kyllä se jotenkin mua ainakin puhuttelee. Ja mä tykkään myös snapper-koteloista kovasti. Ei ne ehkä yksinään ole välttämättä aina niin kuin ostopäätös, jos siinä on joku, mikä ei nyt ehkä viehätä, mutta kyllä mä annan arvoa kansitaiteelle todellakin. Friikasoit sanoi, että itse pidin pari kuukautta taaksepäin Lamasputken, niin kova suositus Snake Eater-leffoille. Joo, en ole vielä Snake Eater-trilogiaa nähnyt, mutta se pitäisi kyllä ehdottomasti katsoa. Siitä on jengi puhunut paljon hyvää, että olisi Lorenzo Lamasin sitä parhaimmistoa. Paskahanskalle tullut Hologram Man just postissa. Mä en ole muuten ikinä nähnyt sitä, mutta kovin kiinnostaisi kyllä. Ja Paskahanska sanoi, että Midnight Warrior on kyllä sellaista kirpparien vakiokalustoa. Siis en mä tiedä, mä oon kyllä ainakaan kauheasti törmännyt, mutta se voi olla. Ehkä täällä Helsingissä ei kyllä PM ihan hirveästi tule millään kirpparilla ikinä vastaan. Ainakaan enää. Joo, ja Hanko Nightmares on, eikö Lihanuja jossain mainittu tuo elokuva? Mitähän elokuvaa tarkoitat? Ehkä toi Ice voisi kuvitella, että Lihanuja tykkäisi Iceista.
Ei, mutta siis kyllä Lihanu ja eräänlainen mun mielestä kova tietäjä näistä julkaisuista, just tämän osaston kamasta, joten en yhtään ihmettele, jos on jonkun näistä tuossa taannoin maininnut. Siellä oli vielä Cybertracker, joo. No mutta tällä oli, tää oli tän illan lähetys. Erittäin paljon kiitoksia tosi aktiivisesta osallistumisesta. Pistäkää tykkäystä vielä videolle, ja jos et ole tilannut kanavaa, niin pistäkää tilaukseen. Ja mitähän mun piti vielä sanoa sitten? Joo, pahoittelut vielä tuosta alkupuolen teknisestä säädöstä. Tässä oli vähän juttuja, mitä ehkä vähän meni mun piikkiin, mutta mä en ollut ihan tajunnut, kun oli päivityksiä tullut tekniikassa, niin miten ne nyt sitten pelaa, että toivottavasti sitten jälkilähetyksenä jengi osaa niistä vähän kelata eteenpäin ja sen sellaista näin. Jossain kohtaa kelasin, että voisi tehdä, se olisi varmaan seuraava juttu, toi sitten toimintahyllyä, huoltoasema-actionia, mistä nyt saatiin pieni pintaraapasu loppuun, niin sitä voisi sitten käydä vähän ajan kanssa läpi ja niistä puhua sitten jotain, koska se voitti ainakin sen yhteisöäänestyksen, minkä mä sitten tonne tein, niin voitaisiin se sitten tehdä seuraavaksi. Mutta ajankohtaa en osaa suoraan sanoa. Mä yritän saada sen toukokuun puolelle, mutta jos en onnistu, niin sitten se saattaa vähän venähtää valitettavasti. Mutta katsotaan sitten, kun on hyvä hetki sille, niin näin. Jees, mutta Paskaan sanoi, että mahti live niin kuin aina. Kiitos isosti jälleen ja Sami Elamaakin kiittää livestä ja myös J-Artist. Ja hyvää yötä teille ja hyvää helatorstain loppua ja ottakaa viikonloppu iisisti ja pitäkää hauskaa. Ja nähdään taas sitten seuraavien videoiden ja liveen merkeissä. Se on tältä illalta tähän. Moro!